Ootteko te valmiina, Tässä livessä ei saa hävitä. Nimittäin NHL 26. Mun viimeiset hutchampsit jatkuu. Jokaisesta häviöstä tulee rangaistus. Ja tässä on rangaistukset. Ei jumalauta. Nyt mennään puolesvälissä näitä champseja. Tai ei ihan, mä oon pelannut vasta 6 peliä. Mutta nyt mennään tää puoliväli tästä läpi. Pelataan semmonen 6-7 matsia tänään. Mulla lähti ihan ok nämä champsit liikenteeseen. Mutta nyt on tullut parannuksia joukkueeseen. Joten pelin taso pitää nousta. Ja pelit kovenee. Tän live-yhteistyökumppanina toimii Ense Esports, Logitech G, joka kulkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Mukana myös Red Bull, se kappi komeilee. Red Bull antaa siivet sekä Power, jonka Scepter-sarjan tietokone mä käytän tällä hetkellä. Mukana myös HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Nyt pitää olla voittamaton NRS. Ei saa tulla rangaistuksia. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppanien tarjoukset löydät tuolta deskistä. Morjesta! Mitä chatille kuuluu? Jatketaan suoraan eiliseltä, eli mulla on nyt tällä hetkellä 5 voittoa ja 1 tappio champseissa. Mä sanoin, että mä pelaan 6-7. Pelataan 7 peliä tänään. Ihan niin kuin vähintään 7. Jos meillä on aikaa, niin voidaan jopa pelaa 8. Katsotaan, kuinka nopeasti saadaan pelit pelattua. Mutta hei, tässä on joukkue. Joukkue on muuttunut aika paljon. Mä käytin pari tuntia nyt aikaa niin kuin pelaajien myymiseen, vähän miettii enemmän tätä kokoonpanoa, ja tää nyt oli aivan maksimi, mitä mä sain tästä rosterista irti. Ensinnäkin hirveällä duunilla mä sain 97 kapteeni, Shea Weberin, jonka avulla mä sain palkkakattoa paljon enemmän, jolla mä sain sitten vähän parempaa joukkuetta. Mutta Neitschas on nyt kakkoskentässä Hoven kanssa, mä ostin Hagelin siihen nopea äijä. Sitten mä laitoin Tavesin ja Kopitarin ykköseen Nasarin kanssa, joka mulla oli XP-pelaaja edelliseltä seasonilta, joka kuitenkin oli, mulla oli nyt tokeneita niin kuin jäänyt edelliseltä seasonilta, jolloin mä pystyin kehittämään tätä 96 nopeus, niin mä laitoin se tohon ykköseen. Ja tämmönen jengi. Mitä mieltä? Onhan tää nyt paljon paremman näköinen kuin eilen, vai mitä? Missä Pate? Pate joutui lähteä. Pate joutui uhraa itsensä Shea Weberin puolesta. Et sinne lähti Pate. Mutta mulla olisi tällä hetkellä, mulla on vielä joku 28 tonnia ylimääräistä. Periaatteessa tähänhän voisi hommaa jotain parannuksia. Mutta mä ajattelin, että mennään nyt eka pelaamaan. Ja ykkösjuttu on se, että pakisto on parempi. Weber, Carlisle, Josi, kaikki on parannuksia eiliseen pakistoon. Ja sama tykki kolmoskenttä jatkaa. Mä sain kanssa enemmän noita kykypisteitä, mutta eiköhän tässä nyt tarpeeksi söpötelty ja mennään pelaamaan. Tässä on pitkät pelit, paljon pelejä vielä jäljellä. Moro Sallu. Come on Weber. Eilen. Niin ei kun totta. Eihän mä eilen livettänyt. Se oli torstaina. Perkele. Menee päivät ihan sekaisin. Oh you are correct. Vielä on Espoon peliparit ja kaikki. Ja hei, yksi juttu mitä mulle kävi eilen. Mä olin pelannut. Te näitte sen mun pingi vähän pätkiä. Sitten mä vähän sanoin, että jotenkin joissain peleissä vähän valitin yhteydestä. Niin mä olin pelannut Wifillä silloin viime livessä. Ei ollut piuha kiinni. Niin musta tuntuu, että nyt on niinku parempi jengi, parempi yhteys. Nyt just hyvää kohtaalla kaikki saatu kodiksen. Seuraavasta rangaistukset, yhdistelmäkeppi, 1 kalja jengin nimi. Seuraavasta häviöstä tosiaan, 1 häviö tällä hetkellä ollaan, niin 5 kanavan jäsenyt jakoon. Ja siellä se Mitch Marner kummittelee 3. häviön takana viikon mun TikTokin profiilikuvarta. Ei jouduta siihen. Noniin, katsotaan miten uusi joukkue. Nyt on Taves ja Kopitar samassa kentässä ja toi Nasarkin on uusi pelaaja, niin katsotaan vähän mikä meininki. Ja sit mennään. Ei. Hyvä, ja Taves. Onko IC Kopitar? Onko Kopitar? Vitsi yritin. Mitä ihmettä tapahtuu? Wedgwood ja Colorado paidat. Nyt on Colorado-fani vastassa, se on aika selkeä. Aitko katsoa jalkapallon MM-kisoja? Kaikki noi isot matsit. Ja Portugalin pelit. Team Ronaldo. Vielä viimeisen kerran. Siitä niin. Alright, sitten tiivis paketti. Nyt ei kato, nyt mä pysyn paremmin messissä noissa, kun kaveri luistelee viiva yli. Mä valitin noista koko eilisen, että mulla on tosi vaikea puolustaa tuosta viiva yli. Nyt tulee jengi. Mutta tänään mulla on parempi pakista. Se pitäisi onnistua paljon paremmin. Nasan. Ja parempi hyökkäys. Heitä lätty. Aika nätti lätty. Mitä ei Taves tee tosta? Takana vaan. Yes. Ja Nasar. Nasar vaikuttaa aika vikkelältä kavereille. Siis on aivan yö ja päivä tää joukkojen verrattu edelleen. Mä huomaan sen ihan ekasta vaihosta. Nasar hommattu tohon ykköseen, Tavesi laitettu Kopitarin viereen, meillä on pakistoa kunnos ja Kiekko Espoo. Kiekko Espoo pelipainet siirtyi Coloradoon vastaan johtoon.
Team Ronaldo. Pelatko Lappeenrannassa katulätkää? Ei, vaan Helsinki. Vaan Helsingin karsinat ja sitten finaalitapahtuma. Finaalitapahtuma ollaan voittamaton NRin kanssa. Otas tosta noin. Noniin. Yes. Ja eilenkin monesti päästiin johtoon tähän alkuun, mutta sitten kaverit iski takas, niin nyt pitää johos pelaa paremmin, ehdottomasti. Natures. Nyt tuntuu hyvät jengi, hyvät peli. Hyvät työunet alla. Oltiin Muksunkaan eilen 200 vettiin perjantai-iltaan. Oonalla oli jotkut firma kekkerit. Käytiin Muksunkaan 200 syömässä ja otin pikku sali ja sauna siihen illalle ja ai että. Oli kiva. Keskellä ollaan, ei kaveri ole tulossa mihinkään. Selkeästi nyt on vähän taitavampi kaveri vastas, mitä eilen tuli, mutta. Täysluotto, sit mennään. Hyvä, Natures. Otas tosta noin. Vähän ärsyttää, tiiäksä, eilen. Se 5-1 startti oli ihan hyvä, mutta tuntui kyllä liven jälkeen, että olisi voinut pärjätä ilman häviöitäkin, mutta se on turha jossitella jälkikäteen. Nyt on muuten hyvä riista. Harmi kun Hovelle ei ollut jalkaa, mä voin suoraan kääntää, mutta kaveri aivan ilman energiaa. Noin, ja kopitaan. Anaa vaan. Oli hyvällä muuvilla. Siitä kun olisi saanut tuonne rystylle vielä. Lemiö. Milläköhän Lemiöllä siellä kaveri tuli? Ei oo tulossa. Kato nyt. Kattokaa mun pakistoa. Huhhuh. En sano. Vitsi viime livessä kertaakaan tolleen kiekkoon pois pelkällä nopeudella. Hieno nähdä. Vedetäänkö uusi räppi? Ja takatolppa. Noniin, myllypyöri. Jes. Just näin. Mennään saan. Jonathan Taves. Mikä torjunta? Taves on nyt ottanut paikkansa kyllä ykkösen keskeltä. Tullut näyttäviä otteita tuohon ykköseen. Kattokaa nyt mitä puolustusta kanssa. Ja Taves. Taves on tullut pelaamaan tänään. Mä laitoin Tavesin ja Kopitari samaan kenttään ja siellä on. Kamo. Hyvä startti. Hyvä startti. Onneksi sekin tekee liven jotakin katseltavaa kipeänä. Temii niinku paranemiseen. Rimpinen maali. Voitko hankkia rimpisen? Ei oo Rimpinen pöntös. Mulla on viime liivasta vaihtu veskari. Mulla oli V-melkka alun perin. Nyt on Eidi Hill. Se V-melkkakaan ei mikään niinku vakuuttavia mun mielestä on. Aina ja herttä. Tai ollut. Otti sekin isoja kyllä. Paitsi ehkä siinä häviö-matsissa. Otetaan tohon Weberille. Herttä. Nyt on hyvän näköistä. Jes. Ja me tullaan täältä näin. Nyt on hyvä mylly. Vitsi, vähän laitettiin huono passi tohon. Suoraan vihuun. Ei, ja meillä on pakisto aivan eri levelillä tää pakisto. Mä saan heti riistoi. Terve. Siis itseluottamus nousee ihan tappiin tästä. Ja uudistunut neloskenttäkin. Täällä on Hisheri ja Knice taas on viimeksi nelosesta. Hisher siihen Knicelle. Hyvä. Vitsi. Ja Tuomo Ruutu on takas neloskentässä. Huangi. Kato, mä saan jatkuvasti riistoja tohon. Mun ei tarvii vaan peruuttaa tohon maalia, eikä mulla vähän jalkaa noin pelaa. Ja Hisher jälletty takis. On nätti yritys. Siitä kun olisi pudonnut Tuomo Ruudun lapaan. Ja Roy, ei päästä. Juu, ei mihinkään. Meillä on keskusta kiinni. Hienoa, hyvää puolustusta. Tuntuupa hyvältä jotenkin tää ekaan. Aivan hallussa. Vastustaja 0 laukasta. Come on. Tästä on hyvä jatkaa. Laatua pienemmäksi, jos lagaa. Just näin. Kumpi voittaa Stanley Cupin, Vegas vai Carolina? No mä oon sitä Vegasia veikannut koko finaalit, niin en vaihe tässä vaiheessa. Kyllä mä vieläkin luulen, että Vegas voittaa, mutta toivon kyllä Carolinaa. Mä haluaisin niin Sebbe Aholle kannun. Se olisi ihan katastrofi, jos Vegas ja Mitch Marner nostais kannua. Huhhuh. Mut Carolina on kyllä hyvissä asemissa. Ei oo Veimelkkaa enää. Eidi Hilliin vaihtui maalivahti. Teetkö mitään hyviä settejä? Joo, teihän mä sain ton 97 Weberin tonne pakistoon. Jonka kautta mä oon saanut jengiä aika paljon paremmaksi. Eki huutanut pakeille koko yön, että defend. Just näin. Ja kun ei ollut pakkeja viime livessä, niin tälle asialle tehdään jotain. Bring something to the table. Just näin. No f***ing goals against anymore. Defend.
If you Struggle offensively. defend, bring something on the table. Näin. Ja sitten ykköskenttä aloittaa toisen erä. Sama peli vaan kuin äskeisessä erässä. Hieno, Weberi. Siihen väliin. Onko Nasar? Tää Nasar on siis... Kattokaa kuinka vikkelä kaveri tää. Mä oon tosi tyytyväinen mun ykköskenttä. On Taves, Kopitar, Nasar. Tää on niinku... Kattokaa nyt kun ne myllyttää. Ja syvää vaan. Me ollaan myllyllä. Me ollaan siellä Kopitarilla. Me mennään viiva. Nasar. Joo, ei kaveri joutuu puolustaa keskeltä ja nyt tulee se... Siellä oli Shea Weberi. Pelottava one-timer. Yksi NHL-historian kovimmista lämäreistä Shea Weberillä. Miettikää, täällä... Siis jotkut chatissa ei varmaan edes nähnyt, kun Weber pelaa. Oli legendapakki aikoina. Loppu-ura loukkaantumisia ikävästi. Yhden finaalirunin sai silloin Montrealissa. Ja nyt on Natchez. Come on Natchez, hirveellä jalalla. Oli huono viimeistely läpäristä. Noista pitää kyllä pystyä iskeä. Varsinkin Natchezin tasoisella pelaajalla oli noin hyvä jalka muutenkin. Wow. Hieno Natchez. Ja sit mennään. Laitaanko Natchezille? Natchez on nopea. Näin. Kato nyt Natchezin. Nyt mä pystyn iskeä nopeudella kanssa. Joo, toi Natchez on mun nopein pelaaja. Sitä pitää kattaa hyödyksi nyt. Mulla ei tommosta ei ollutkaan. Pakis. Hyvä hove. Ei mihinkään. Puolustus on mintis nyt. Ihan eri itseluottamus. Puolustuspää tekemisen. Ja Gordy Howe. Syöttää ohi, come on Gordy. Kolmonen kentällä. Aho sai sen ketsuppipullo auki. Jep, Aho oli kyllä hyvä viime peleissä. Katsotko Stanley Cup-finaaleja tai NBA-finaaleja? Kyllä, molempia. Futis, jos olette seurannut pitkään mun sisältöä, niin tiedätte, että Korishan on ihan mun. Hoki, F1 ja Koris, nehän on ne lait, mitä mä seuraan. Koriksesta tiedon aika paljonkin. Silloin yksi päivä, kun mä nimesin noi NHL-mestarit, 2000, mihin mä sain ne, 6 asti, niin mä rupesin miettimään, että mä saisin Koriksesta varmaan itse asiassa pidemmälle. Koriksesta mä saisin sanoa varmaan Finals MVP:tkin. Sen verran paljon mä seuraan. Come on kolmoskenttä. Mä toivon, että Spurs nousee vielä 3-1. Wembille eka kandu oli siellä. Hieno nähdä. Miettikää, mitä hauskan näköistä olisi oikeassa elämässä NRistä pelattaisi tälleen, mitä videopelissä pelataan. Niin, no onhan tää peli on erilainen, kyllä. On tässä tiettyjä samoja elementtejä, mutta... Paljon kans eroja. Huongi. Opetan. Anna avaa. Mennäänkö räpille? Ai että, miten ei Nasar laittanut? Oli hieno. Hyvällä maltilla saatiin tonne Nasarille vielä pelattua. Eilen tuli 99 Chara ja 99 Sundin. Ai joo. Joo, noihin ei ihan riitä. Kyllä mä sanoin, että nyt on niinku... Nyt on paljon... No niin, eikä mä sanonut jo tarpeeksi nyt kertaa. Nyt on kyllä paljon kilpailukykyisempi jengi. Ei tietenkään nyt niitä 99, mutta silleen, että ei jäädä niinku aivan jalkoihin. Se on jo puoli voittoa. Näkyy heti tekemisestä tässä ekasmatsissa. Mihin toi syöttö meni? Hienoa. Herttel, leikkaas tohon noin. Vähän huonosti. Ei leikannut niinku mä ajattelin. Mulla on keskustakin. Hienoa. Otas ykkösketju. Ykkösketju tuohon. Ja Weberi. Laitaan Nasarille. Jättö syöttö. Hieno jättö. Tullaanko väkisin? Ja Kopitarhan tulee. 2 suunnan sentteri. Pelaa mun laidas nyt, mutta on aika hyvä. Ja Tavesi hakee hattutemppu. Tää ykköskenttä on kyllä tehnyt aivan mitä on halunnut tähän ekaan peliin. Sitten tässä on kolmoskenttä on sairas. Niin jo! Se oli mun paras kenttä muuten ekoiskin matseissa. Mut hei, Auston Matthews kun johdattaa sitä kolmoskenttää, niin onks jenkin yllättyneen? Tulee viiva. Jes, ja Kopitar. Se oli luettavissa jo aikoja sitten. Vedetäänkö Spinorama? Oi, Kopitar. Vähän nyt jäi. Ja takis. Hieno haku. Fischer. Ja rystylä sisään. Hyvä haku. Nyt on kyllä aivan vapaana maali edusta. Kaveri taas ottaa vähän vääriä pelaajia haltuun. Mä en halua olla ilkeä, mutta onko Keynes huonoin kappivoittaja ikinä? Terve! Nyt aika kova statementti. No ei tietenkään oo.
Onhan Keynesillä hyvä joukkue. Mutta sanotaan näin, että Keynesin tie finaaleihin oli mun mielestä yksi helpoimpia. Tai varmaan jopa helpoimpi, mitä mä muistan. Mutta ei se ole Keynesin vika, että ne pelaa siellä metrossa. Ja kuitenkin hyvällä runkosarjan sijoituksella on ansainnut sen tien, mutta kyllä tie finaaleihin oli vähän kyseenalainen. Montreal olisi muuten ollut hyvä haaste, mutta vitsi kun Montreal oikeasti vääntää 2-7 pelisarjaa siinä ja Carolina tulee niinku puolet freesimmällä jalalla niihin konferenssifinaaleihin. Olihan se nyt vähän mitä se oli. Finaalit on ollut kova sarja. Tuleeko McKenna dominoimaan ensi kaudella? Onko Marnerin korvaa, kun Marner oli Torontossa ihan paskaa? No runkosarjansa Marner oli hyvä. Niin, ei, mä en osaa sanoa. Ei McKennalta saa heti liikaa odottaa. Mutta eiköhän se aika... Mä luulen, että se laitetaan kyllä siihen ykköskenttään aika saman tien. Mä odotan McKennalta, jos se lyödään siihen ykkösen maata 70 pistettä. Siinä on niinku mun odotukset. Ehkä liian iso, en tiedä. Mutta kyllä se rooli tulee saamaan. Joo, kyllä Spurs tulee olemaan dynastia, mutta se OKC-jengikin on NBAs ihan sairas. Lännen läpi tulee NBA pyörittäisi seuraavat vuodet. Siis Spurs on niinku aivan ennalta aikaisin siellä NBA-finaaleissa. Kuka Ekin all-time lempi F1-kuski? No Kimi Räikkönen, totta kai. Hamilton nykyään ihan selkeä. Nyt vielä hommat pakistoon Harlin tilalle maaliviiva 93 Giroud. Se Harli... Niin, no joo. Ei se Harli nyt mikään paras ole, mutta ei sekään nyt mikään käsittämättömän hidas ollut. Ja se on onneksi kolmoskentän äijä, mutta... Mä en edes tiennyt, kuka tää Carlisle on, kenet mä astin Weberin viereen. Se sai +3 kykypistettä toi pakkipari, ja sen takia mä hommasin. Carlisle on ollut kyllä hyvä. Ja Nasar. Viiva. Ai, miten mä en saanut? Mutta vastustajalla on vieläkin 0 vetoa. Terve. Onko laitettu tämmönen puolustusklinikka? Kopitar. Jaa, Kopitar pomppiiko siihen? Onko häkissä? Puolustuspään klinikka ja Neitsäs. Katso, kun ei pääse nopeudella ohi. Ai että kun on ihanaa. Toi helpottaa niin paljon. Ei se taaskaan saanut vetoa muuten maalialta. Nyt tulee muuten viiva. Olipa hyvin pelattu. Mä olin ihan varma, että tulee viivakutin. Pystyy vielä malttaa. Ei hätä. Kakkosketju. Nice. Ja olisiko Gordy keskellä? Leikkaa vaan Gordy. Leikkaa vaan. Ja välistä. Lähihanalla yrittää, ei oikein napsunut. Statsni. Jes, mulla on keskusta. Roman Josi on keskellä. Varmaan viiva tulee nytten. Mä oon siellä. Hyvä puolustus. Nyt kaveri saa vedonkin. Keskellä olla. Joutuu tekemään virheitä. Nyt oli kans iso virhe. Gordy. Ja Wedgwood torjuu. Nyt on maalissa. Ei. Lähtipä hitaasti. Aha, ja Haageli. Kakkoskenttä. Oli 6 tonnin hankinta toi Haageli. Se ei maksanut mitään. Mut sillä oli 94 nopeus ja 94 kiihtyvyys. Ja se sai mulle pluskemiaa tohon kakkoskenttään. Se oli hyvä. Ja Matthews. Onko mun kolmoskenttä taas? On Hiddenkemp kolmoskenttä. Haistele Matthews. Kattokaa nyt sitä 2 suunnan härkä. Ja Clarkki. Clarkki vetää suoraan hertteli. Häkis. Kyllä tää kolmoskenttä vaan kun saa myllyn pyöriin. Homma toimi. Ai. Nyt ehtii varmaan lukea chattia. Ei kerkeekään kun täällä mennään omiin. Hieno Harley. Kattokaa nyt. Harley haluttiin pois jengistä ja tää se dominoi. Toe drag release. Tuntuu aina kivalta. Lämmittää sydäntä kun Matthewsin lähtee toe drag release. Ei jos tohon noin. Hyvä Weber. Ja Carlisle. Hyvä haku lätyllä, mutta ei mihinkään. Puolustus on mintäs. Neloskenttä ei kyllä montaa minuuttia saanut tässä pelissä. Käys nyt Tuomo laittaa hienolla letillä. Mikä se oli se... Oi, että oli hieno yri. Mikä oli se hiusbrändi, mitä Ruutu mainosti? Muistuttakaa nyt mua. Oliko se Nivea? Mikä se oli? Nivea, toi Ruutu oli niissä hiusmainoksissa. Joskus aikoina.
Letti takana. Milloin saadaan Tots Pulju jengi? Jos olisi Tots Pulju jengissä, niin voisiko edes hävitä? Ei, nyt oli virhe. Pidetään nyt hillillä hei 0 peli ekasta pelistä tässä joukkueessa. Siis tämän pelin jälkeen, eilen mulla oli semmonen fiilis, että vitsi, mä oikeesti tuun voittaa joku 12 peliä varmaan näissä champseissa. Aivan eri leveliä tää eka peli tänään. Vaihdettiin wifi pois ja saatiin vähän parempi joukkue. Homma toimii. Hei, noni, pidä nyt hillis. Oho. Joo, 0 loppu. Vihus on 7 laukasta pikaa enää. Vähän löysäily. Ja nasa. Tehdäänkö jotain hienoa vielä? Laitas tohon. Ei että. Ilmaveiville. Romani Josi. Kato siitä keskeltä. Se oli sulla muuten sairas. Joo, Josi ei NHL 24 mulla hutis oikein toiminut. Heillä on muuten kanava OG, jotka muistaa tommosetkin jutut. Ja Makari. Aiden Hill. We have goalie now. Ei oo mitään veimelkkaa enää. Sitten toi Neitsos on nopea, herran jumala. Ja niittiä sinne. Meillä ei kyllä oikein fyysistä voimaa tässä jengissä. Fyysisyyttä tarvis enemmän. Ehkä se Weber siinä ykkösessä. Alright, hyvä matsi. Päästiin ehkä 3-0 johon jälkeen. Tää oli vähän tämmönen läpsyttely. Hyvä vakuuttava, hei. 4-1 voitto. Antaa pienet. Otetaan tää hyvä jätkä. Hyvä jätkä! Tärkeä voitto, tärkeä voitto. No niin, luetaan vähän chattia. Matthews on hyvä 3, mutta ei 1. No niin. Mutta jos ottaa suomalaiset pois, niin Keynes on todella tylsä ja mauton jengi. Siis Keynes on ollut noista kärkijengeistä mun tylsi jengi kattoa vuosia. Mun mielestä se on pelille tosi tylsä jengi kattoa. Finaaleissa on ollut kyllä aika freesiä. Yllättävän hyökkäävät finaalit ylipäätään. Mutta me puhuttiin tästä viime liivessä. Tosi paljon virheitä tullut tässä finaalissa, joka vaikuttaa siihen. Mutta mulla on sama. Sebbe Aho on ainoa syy, miksi vähänkään tykkää Karolainasta. Se saisi mennä kyllä johonkin muualle. Mäkkänen eka kaus 18+46. Mä ottaisin vastaan. Siis olis loistava. Ja siis todennäköisesti sen maalirationhan tulee olemaan jotain Sehän on ihan puhdas playmakeri. Eikä tässä, mennään hei suoraan pelaamaan. Tossa oli hyvä flow. Mä katson täällä, saattaa olla jotain pakkoja. Mulla olisi toi 30 tonnia. Eli jos chatilla on jotain mietteitä, mihin vois käyttää rahaa, mitä te kehittäisitte, niin 30 tonnia saa kyllä jo aika hyvän pelaaja. Mut jengi tuntui ekaan peliin hyvältä, niin ei nyt ainakaan fiilistä, että lähtis vaihtaa. Ei 30 tonnilla kuitenkaan mitään niinku, se on niitä 94, mitä mä saisin. Kuka Ekin lempikuski? Eikö tolle mä vastasinkin? Joo. Eikö se Head and Shoulders? Oliko tuon ruutu Head and Shoulders? Oliko näin? No totta kai. Head and Shoulders. Onks hutti maistunut? Joo, ihan jees. No ei tässä. Ei nyt kesällä ihan rehellisesti liikaa. Tää on viimeinen champs. Viimeiset huttipelit. Kiva käydä kokeilemaan champsia. Ja sitten vähän lisää mielenkiintoa kanssa tää häviöt, niin ei niinku vahingossakaan neppaile liikoja. Tuon rangaistusruletin takia. Missä yleensä Kespoon peleissä istut? Nyt en ensi kaudella tiedä, missä on kausarit. Oikein sanoa. 2.12 yleensä. Right. Harmittaako katsoa, kun Marre dominoi finaalissa? Totta kai. Tots Pulju on 50k. Onko oikeesti? Pitääkö säästää chatti Tots Pulju? Mä voisin saada se tähän loppuchampseihin. Noniin, sit mennään. Broken Admiral vastassa Suomen pelipaidoilla. Alright. Ei mitään, me pelataan siis sama peli kuin äsken. Varsinkin siihen alkuun. Ja Taves. Come on, Jonathan Taves. Sinne niin Weberille. Ja Nazar. Nyt Viimata. Oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Taves! Perkele! MPC Floridan vaihtotarjous Lundellista Laakiniin. Ai et! Noniin, okei, nyt mua viedään täällä kun litran mittaa. Mitä ihmettä? Martin Neitsos, tää oli aivan mun piikki. Weber oli loistavasti mukana ja mä vaan kusin. Niko, iso kiitos 2 eurosta. Iso kiitos. Mikä Floridan vaihtotarjous Lundeliin? Nyt tarvii enemmän. Eikä tommoista treiditarjousta on laitettu.
Mä tarviin lisää detaileja nyt. Nyt rupes kiinnostaa. Tää mun startti oli ihan katastrofi. Ei mitään, laitetaan myllypyöri. Haakeli, etukulma vaan. Hyvä startti, hyvä startti. Josi, kiire. Hilli. Ikävä alku kyllä, kun heti peli alkuun mä käytellään tolleen. Radish. Tiivis paketti, jes. Ykkösketju. Sinne vaan. Ja Nasar. Täyttä höögaa vaan. Taves, hieno syöttö. Mikä seivi? Onko se Vladar maalissa? Taisi olla. Nyt on muuten maalissa. Ja kato, kun Kopitar olisi tullut pikkasen enemmän esiin sieltä, niin olisi ollut. Ja Jonathan Taves. Taves on kyllä hyvin esillä. Mutta meillä on hyvin hallustaa peli tässä näin. Saadaan luotua paikkoja hyökkäyssuuntaan. Nasar. Hieno Nasar. Vitsi, tää ykkönen on hyvä. Dominoiva. Larkin Lundeli. Onpa erikoinen. Mä en kyllä näe, miksi Florida teki sitä. Otas. Tuohon noin. Oisko matala? Nää herättelin kautta. Oisko viivaa vaan? Ja Shea Weber. Anna mennä Weber. Lähdetään kokeilemaan. Ja painet. Nyt mä viettiin antaa enemmän painettakin, kun meillä on nopeampia pakkeja. Kato mä kerkeen. Vai kerkeenkö? Just sanoin, että kerkee alas, niin kaveri läpi. Maltti pitää silti olla. Ei voi liikaa ottaa turhaa riskiä. Tärkeä manuaalimarja siihen. Noni Weber. Olisiko toi Hischerin kautta? Weber. Viivan kautta vaan. Eikö nyt mennään syvä? Nasar! Hyvin paikkoja mä oon kyllä saanut luotu. Maalin teko ja Keini. Hei, missä? Nyt ei ollut pakilla yhtään jalkaa. Mut joo, nyt pitäis Karlain saada vaihtoa. Kaveri oli ihan hapoilla, melkein päästy maaliin äsken sen takia. Ei menetä siinä. Hyvä Nasar. Nyt kyllä ikävästi pomppis. Ei mene. Täyspaine päällä. Mulla on neloskenttä jäällä. Taistelkaa nyt nelonen. Miten mä en saa sitä kiekkoa? Miten mä en pääse tohon? Auttakaa nyt sitä hilliä. Noin. Katastrofi startti. Ei voi mitään, nyt pitää ite ruveta painaa paikoista. Kiva olla kalassa mökillä ja kattoo Ekin liveä. No niin, toivottavasti kalat tarttuu. ...20-21 Tampa pyyhkii perset Keynesillä. Samoin tekis 2-2 Ävessi 2-3 Vegas jengi. Joo, mä oon kyllä... No joo, 2020-luvun huonoin mestari. Tai mulla olisi kans ränkkäs viimeiseksi. Kumpikin noista joukkueista. Ei se oo vaan Carolina. Tai eipä silloin mitään väliä. No ei nyt silloin väliä, että mun tää puolustus vähän toimis paremmin. Mulla kyllä tosi luottavainen fiilis, vaikka meni pari. Eilähän mulla oli 2 peliä, missä mä tein 2 maalia ja sit kaveri. Vitsi, nyt pitää saada omista toi kiekko pois. Kaveri on 12 veto. Ai. Otetaanko aika lisää? Me on mitä lukea noita Lundell-juttuja tossa erätauolla. Vähän enemmän aikaa. Mikä toi juttu on? Olisiko Neitsa sillä vaan? No, Gordy on kanssa hyvä. Gordy tulee hanalla. Ja mikä koppi. Se olisi ollut kyllä tärkeä. Mutta mä oon tyytyväinen, että me saadaan joka kerta niinku... Käytännössä joka kerta, kun me saadaan pyöritys, niin me saadaan maalipaikka. Se on hyvää jatkumoa tälle pelille. Mä tekee enemmän huolissani tosta omasta päästä. Noin. Ja Knaissi. Ei vitsi, Knaissi ei laita. Tätä mä just meinaan. Ja ruutu. Ruutu. Clarkki. En mä tiedä. Ei toi nyt niin huono erä ollut. Vaikka 2-0 kellossa, tai taulussa, mutta meillä oli kyllä omat paikkamme kanssa. Spurs vai Knicks? Kyllä Spurs. Miksi et tykkää Bostonista? Mä oon Toronto-fani. Tarviiks se muuta selittää? Tykkäsin Bostonista silloin, kun se oli Bergeron ja Raski.
Mitäs täällä on? Vitsi, hyvin kommentteja chattikama mä yritän saada täältä poimittua. Uusimmassa Kimanttia jaksossa Antti Mäkinen sanoi, että olisi kuullut, että moni pelaaja haluaisi ulos Detroitista. Joo, mäkin kuuntelin sen ja siihen puhuttiin sitten Larkinin kauppaamisesta, mutta mä en niinku edelleen... Mä edelleen ehkä Lundell-juttua mä en nyt ihan käsittänyt. Onko Lundellia tarjottu siis? Onko Lundellia siis tarjottu Larkkinista? Onhan Larkin just tällä hetkellä parempi pelaaja, mutta ehkä mä en niinku muuten... Mä en silti niinku ymmärrä tätä Floridan näkökulmasta. Hyvä koppi. Noniin, sit mennään. Jannaa saa. Viereen vaan. Hyvä oli. Jälleen kerran. Pastiin maalitontille heti viivan jälkeen. Lempi F1-kuski. All time Räikkönen tällä hetkellä Hamilton. Florida tarjosi Lundellia Larkkinista. Okei, toi mun pitää tutkia. Onks tää nyt joku huhu vaan vai mikä juttu tää on? Gordy. Come on Gordy. On hyvin pelattu. Mulla on takaviisto. Hieno, sit mennään. Jaaga. Onko Neitsoselle tohon? Mikä blokki! Vanhan liiton daivi tohon noin. Hyvä, nyt on Josilla vähän kiinni. Hieno puolustus. Alright, sitten ykkösketju. Ykkösketju joka tekee meille kavennuksen tähän peliin. Päällä jalalla Hung. Nice! Huang tuli niinku pikkujalalla, halus ratkaista. Näin, Alex Huang, tää oli tärkeä maali ja toi menee muuten maalikoosteeseen. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Onko NHL maailmanmestaruuskisoja tulos enää? Ei oo kuulunut nyt. Viimeistä oli 2-4. Sen takia kilpamielessäni ei tätä peliä nyt tullut pelattuakaan. En tiedä mikä on siinä suunnitelma. Hei, nyt mun pitää oikeastaan puolustus. Nyt pitää olla miinus. Ilmaveivi! Ei jumalauta! Toi jälkeen vois melkein lähteä pelistä. Tämähän on totaalinen farssi. Äijä tulee ilmaveivillä. Mä en tiedä kumpi oli pahempi, toi vai se eka maali. Ei jumalauta. Noniin, ei mitään. Ei mitään, me tullaan kylmän viidestä laittaa vaikka. Kaveri voi tehdä jotain ilmaveivejä, niin me tullaan vaan laittaa ranteelta kiekko tonne etuylös. Oi taivas varjelee, herra jumala. Ei kyllä montaa ilmaveivimaalia mua vastaan teet. No, ei mitään. Ei. Tota maalia ei muisteta pelin jälkeen, kun mä voitan matsi. Ei mene siitä. Okei, nyt käy ihan käsittämättömän huono tuurikin. Onks mulla aika lisää jäljellä? Mitä tossa tapahtuu? Siis mitä tossa tapahtuu? Okei. Siihen keskelle. No ei, siitä oman pelaaja. Vetikö Hilli omiinsa? Siis ei Jeesus nyt. Okei, nyt on kontentti ainakin matsissa sitten. Mä oon halvalla kyllä annettu kaverille noin maalit. Mä Weber. Se on siellä. Noniin, sit mennään. Hieno oli. Vitsi, vähän jäi. Heti kun on Nasar haltuu siitä rystylle. Tami aikalisä. Joo. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Mutta edelleen luodaan paikka. Mulla on hyvä fiilis. Ei vaan saa mennä. Omiin ei saa mennä kiekkoon. Mulla on kyllä ihan 100% luottaa, että tää peli voitetaan. Nyt on kiire. Vitsi toi Neitsos on nopea. Ei hätä. Näin. Jahana. Laitetaanko joku betsi tähän itselle? No mulla on kyllä rangaistusrulletit jo. Tarviiks siellä päälle mitään? Ja no, viivan kautta. Nyt vaan mylly pyöri. Mulla on joka hyökkäyksessä saatu vaarallinen maalipaikka.
Ja no, hyvä puolustus. Sitten mennään Natchez. Tanava. Näin. Ja Martin Natchez, nopea veto. Koko aika saadaan maalipaikkaa. Aivan jatkuvasti. Lisää vaan. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Nyt on thrillerimatsi. Ja Kutserov. Mitä ihmettä lähtee hakemaan viivan jälkeen. Eihän toi saa mennä sisään. Ja Taves. Jonathan. Takaviisto. Vedetään kovaa. Lähdetään kokeile. Ehkä vähän turha vetää nyt viivasta, kun me saadaan muutenkin paikkoja. Kato, hyvin pysyy pakki mukana. Vähän jää jälkeen, mutta ihan tarpeeksi hyvin. Toi riittää mulle. Noniin. Nasar. Kui siinä oli kopita retutolpalla. Anna vaan. Tää kaveri on semmonen, että tää luistelee. Tykkää tulla luistelle. Hyvä niitti. Jes. Ja kolmosketju. Hyvä. Herttä. Kolmonen. Onko Auston Matthews? Onko? Okei, nyt meni vähän tyhmäksi. Nice. Joo, kaveri yrittää tulla vaan suoraan. Sinne Clarkille. Clark. Välistä. Onko Matthews? Millä keksi? Sinne Herttelille. Noin, kiekko liikkuu nyt. Ja kutia. Ei, mitä Matthews ihan auki? Älä viitti. Viiton kiekko jäi. Mä meni puuroseksi noin pari viikkoa. Sori, nyt on tosi paljon kommentteja, mihin mä en oo vastannut, kun on ollut ihan hullu fokus tähän peliin. En oo viettinyt 6v6 videoita, ellei ne turnaukset mene eteenpäin. Florida voisi antaa sen 9 pikin ja viimeisin ja Samonkevicin Larkkiniin. Niin sillä, että ne pitäis sen Lundeli. Mä tutkin ton Lundell-kässin pelin jälkeen. Kamo. Ei hävitä tätä, muuten 5 kanavan jäsenyt jakoon. Se nyt on vielä mukavampi, mutta mä enemmän mietin sitä, että se on niinku askel kohti noita ikävimpiä rangaistuksia. Hyvä kuuluu. Mä haluan kyllä katsoa se Matthewsin one-timer-paikan, koska siellä oli niinku... Kattokaa nyt. Täällä se oli. Kato! Thomas Herttel! Mitä helvettiä? Kato omat pelaajat, noniin. On taas, nyt pitää taistella omia pelaajikin vastaan täällä. Jes, sama vaan. Ei jumalauta. Ai, kun pääsi sieltä kulmasta. Ei haittaa. Uutta suone. Ikävä starttinut erällä. No. Ja kopita. Mä pääsin kyllä tosi paljon tuohon keskelle. Tää ja osaa kyllä käyttää noita nopeita pelaajia. Miten se meinaa aina pomppaa tuolta jalasta jostakin? Herttel out. No joo, noilla, jos blokkailee. Herttel on pelannut kyllä hyvät champsit, mutta sai olla viimeinen kerta, kun tulee laukaisulinja eteen. Vau. Noin, ja Hove. Hagel. Mistä se sai kiekon pois? Aivan täysin suojassa tuolla selän takana. Wang ja Natchez. Anna vaan. On mullakin Natchez täällä. Noniin, kutia vaan. Näin. Roman Josi! Aggressiivista maalille. Me ollaan koko aika nyt päästään siihen maalin perään. Mutta aina kun mä oon saanut maalin, niin viho on saanut tehty. Niin nyt jos Täydellinen. Nyt jos saatais peli tasoihin. Yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Hyvä lättyhaku. Vähän ehkä vaikea.
No eihän se nyt sieltä voi mennä. Noniin, sit mennä. Ja kolmoskenttä. Onko Thomas Hertel? Äsken haukutti. Hyvä maltti. Tekeekö Hertel? No, vastataan ei kyllä tiedä miten päin tuolla omissa pitäisi olla. On näköjään noin päin. Pyörät on alla. Hieno on. Ykkösketju. Noniin, nyt me saatiin meidän ykkönen. Ansei Kopitar. Hieno haku, ei vitsi. Älä viitti, mihin toi laukaus? Tommonen lampaan kulli. Tuli tosta. Bebe. Taves, anaa vaan. Me ollaan pelin päällä nyt. Me ollaan aivan pelin päällä. Taves taistelee se tuolta kulmasta. Noin. Ja Nasan. Mistä se maali löytyy? Kuka se tekee? 8 minuuttia. Onko Nasan? Laittaa takikselle ja ei se uppoo. Tavesi. Hyvä haku. Se oli hyvä hyökkäys. Saatiin taas aivan... Ei tota parempaa maalipaikkaa voi oikein saada, mitä me saatiin Kopitarille tonne. Mut siis on mulla nopeita pakkeja, mut ei sit ollut ihan noin nopeita. Kyllä vastustajalla on maalihinta aika paljon halvempi tällä hetkellä kuin itellä. Mutta vielä on aika. Edelleen me saadaan kyllä maalipaikkoja siis jatkuvasti. Noniin, sisään vaan. Se on ollut vaan viholla 1 purtti ja maalipaikka. Nyt mennään. Ja neitsas. Oho, Chara isolla tikulla. Iso koppi. Vielä, hei, toi piti toivon vielä elossa. Uskooko chatti vielä? Tullaanko vielä? Mä laitan täyskarvauksen nyt. Kova paine, yes. Ehkä neloskänttä nyt ei ole oikein kyllä tähän tilanteeseen. Maalille päin vaan. Ja Hischer kaatuu täällä itteensä. Joo, mulla on nyt kyllä aivan väärä kenttä tällä kentällä. No. Takis kiva. Yritin. Ai. Vielä olisi aikaa. Paljon siellä? 3 minuuttia. Ollaan tultu ennenkin. Mä oon jotenkin niin positiivinen, kun tuntuu, että aina saa maalipaikan. Me saadaan kyllä 3 maalipaikkaa tähän peliin vielä. Niistä vaan pitää tehdä. Niin kuin mä sanoin. Siis noita vaan pitää tehdä. Kaveri on tehnyt noista joka kerta tähän peliin. Lisää vaan. Ei. Voi. Siitä olisi kyllä... Sitten Carbonan ranteesta, niin siinä oli ehkä viimeinen chance. No ei vielä on. Noniin, siis ihan oikeasti. On kyllä käsittämätön ero niinku maalintekoprosentilla. Ei mitään, tästä tuli kyllä toinen ällä nyt. Jotenkin outo matsi. Tuntuu, että ei edes pelannut niin huonosti. Pari hienoa maalia teki vihuja. Omis pari virheet, mut sit vähän huonoa tuuria. En tehnyt paikoista. Kyllä näillä paikoilla tää peli olisi voinut päättyä mullekin, mutta näin tällä kertaa. Anders pitää olla sen verran parempi kuin vastustaja, että se ei jää niinku... Ei jää jossiteltava. Ai. Mut joo, kiire on kyllä keskialueella edelleen. Tänne se jäsenyys. Joo, laitetaan jäsenyyksiin jakoon, katsotaan kelle tippuu. Mun tavoitehan oli 18. Tai se oli niinku se, mihin mä olisin ollut tyytyväinen. Ei tarvii Marnerin laittaa TikTokin proffakuvaksi. Nyt on sit 2 häviöä tullut jo tässä. Ei olla puolivälissä vielä. Mutta tästä ei tullut niin ikävä fiilis kuin siitä edellisestä häviöstä. Alright. Sellainen ällä. Nyt laitetaan jäsenyyksiä sitten jakoon. Mäkin tulisi mieli pelaa uudestaankin tuota vihua vastaan. Oli viihdyttävä matsi ainakin.
Miten päätät, kelle antaa jäsenyyden? Se menee ihan automaattisesti. Se on kuule tube. Te ei tarvii olla kuin paikalla, niin sit se päättää, kelle se menee. Hetki pieni, mä laitan täältä. Pitää laittaa pankkikorttitiedot ja kaikki. Joo, se oli kyllä GG. Oli aika katsojille viihde. Oli niinku ylivoimaisesti viihdyttävin peli näissä Championsissa. Ei niinku aivan eri leveliä viihdyttävyydeltään verrattuna noihin muihin matseihin. Mentiin puolet toiselle ja oli vähän ilmaveiviä ja oli vaikka mitä. Tulos nyt oli paska, mutta me syödään se paska ja mennään eteenpäin. Okei, miten mä lahjoitan jäsenyyksiä? Mä en ole itse asiassa Tubessa tehnyt tätä ikinä. Eli näytä tukesi kanavalle. Mites mä lahjoitan? Kai mä voin lahjoittaa näitä jotenkin. Mä oon olettanut, että mä pystyn. Hilja Herttelä-auto. Niin, no ei Hillikään ollut kyllä paras, mutta en mä nyt tiedä, haluanko mä yhden pelin takia. Liity. Ei. Mitä täällä tapahtuu? Pitääkö mun eka liittyä itse jäseneksi, että mä voin lahjoittaa? Miksi mun pitäisi ostaa itse omalle kanavalle jäsenyys? Mitä helvettiä. No niin, antakaa mulle hetki, kun mä katon, miten tää homma toimii. Eli nyt pitää lahjoittaa sit 5 jäsenyyttä. Mun pitää kai itse ostaa itselleni jäsenyys ensin. Tää on kyllä sairasta. Tää on kyllä sairasta. Joo, mun pitää itse ostaa itselleni jäsenyys. Kattokaa, nyt mä saan itse alerti. Onks mulla korttitiedot täällä? Itestään. Visa. Jes, onks toi mä katsoin, että toi on vaan oikea kortti, että ei tuu hylkyä. Hylkyä vahingossakaan. Se 20 jäsenyyt olisi, se on jo aika iso sit, jos tulee 4. Onks toi mun kortti? Mulla on täällä Googlessa jotain ihan vanhoikin kortteja, niin pitää vaan katsoa, ettei nyt käy vahinkoa. Hetki pieni, sori, tässä menee pieni säätö, niin mä saan teille päin nämä. Joo, eiköhän se ole toi. Eki pääsee kattoo jäsenvideoita, jep. Suorita Nyt ostos oikeasti loppuun. äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Vahvista henkilöllisyytesi. Lettu, iso kiitos 1 eurosta. Come on, kiitos Letulla. No niin, nyt mun pitää varmistaa täällä mun oma jäsenyys. Mä siis itse ostan itselleni jäsenyyden. Tää on kyllä sairasta. Näin. Mutta näistään tulee oma osa kotiin päin. Tubella on se tietty kutti, mitä se ottaa noista. Come on. No niin, saaks mä alertin sit ite? Tervetuloa, hienoa, olet jäsen. Jos tää joukko ei voita, niin mä räjähdän. Eki Tammenpää, iso kiitos ykkösketjun liittymisestä. Come on. Fydex, iso kiitos 7 Jos tää kuukauden jäsenyys. joukko ei voita, niin mä Noniin. räjähdän. Alertataan yhdessä. Nyt mä tein ton. Mistä mä lahjoitan jäsenyyksiä? Sori, mä en näytä tukesi. Nyt mä löysin. 5 jäsenyyttä. Noi, jes, nyt löytyi. Mun ei muuten ehkä edes pitänyt liittyä itteni kanavan jäsenyyteen. No, ei se mitään. Eikin pääsee katsoa jäsenvideoita. Joo, eikä mennä seuraavaan matsiin. Annetaan nyt, mä olin ihan tyytyväinen mun joukko. Pari puolustusvirheet, vähän tommoista. Siis se eka maa, mähän päästin vihu ihan ilmeisesti siihen 1-0 johtoon äsken. Oli kyllä, meni Weberillä niinku aivan väärältä. 1 kuukausi maksaa 500 Ai! Eki Tammenpää lahjoittaa 5 kanavan jäsenyyttä. Sieltä tuli. Onnittelut niille, joille tuli. Tuo oli ihan YouTube-automaattinen tommonen. Siihen ei itse saanut vaikuttaa. Päivitä tuohon 2 häviöitä. Joo, pitää laittaa. Mitä te luulette? Hei, tällä hetkellä pitäisi teidän veikata rekordin, niin mitä luulet? 2 peliä ollaan hävitty. Meillä on vielä 12 peliä jäljellä. Vai mitä 13? 12. 12 peliä jäljellä. Oh my god. Mihin asti rangaistuksessa joudutaan kautta päästä? Nyt ei, siis seuraava häviö ärsyttää muuten. Seuraava voitto ärsyttää. Ei seuraava. Oi jumalauta. Siis se 15...
Niin. Jos tää joukkue ei voita, Miksi mä niin laitan räjähdän. kolmanneksi häviöksi? Mikä sun Ai. Espoo all-time kentällinen? Topi, iso kiitos 9 kuukauden jäsenyydestä. Kiekko Espoo all time. Yhdistelmäkeppi. Hei, tää oli toi mun eka vihu. Mikä me voitettiin? Oliko se 4-0? Okei, eli voitot, mutta joka peli on erikseen, täytyy muistaa. Ei sillä viime voitolla tee mitään. Iso kiitos Topi jäsenyydestä. All time kentällinen. Ryan Keller, Ben Eves, Tomi Sallinen. Sitten me laitetaan siihen Mikael Kurkia. Arto Laatikainen, olipa hienosti. Bernd Brygler maalis. Tuomas Tarkki on hyvä kakkonen. Rimpinen on kanssa Rimpinen voisi kyllä olla kanssa. Sieltä tuli Blues paljon. Sieltä tuli Blues pelaajia. Näin. Ja Jonathan Taves. Jonathan Taves tuhosta näin viime siinä tän live ekas pelissä, niin nyt pitää Tavesilta sama suoritus vaan. Sama suoritus vaan. Come on. Hyvä tiimi tuolla kaverilla. Oliks tällä millainen? Mä en Se voi muuten olla, että ekas pelissä mun pakit tuntui niin nopeata, koska tällä ei ole niin hyvä joukko. Se voi muuten olla. Hyvin mahdollista. Nykkys sanoi, että mä en kattonut tän tiimiä. Äsken oli kyllä siis ihan jäätävä kiire taas omissa. Mä luulen, että mä sain liikaa itseluottamusta siitä ekasta pelistä mun pakeilla. Sitten mä yritin taas olla vähän agrempia, se kyllä kostautui siinä keskialueella. Jotenkin tulisi mieli pelata sitä samaa vihua vastaan uudestaan kyllä. Se oli hyvä matsi. Ei mihinkään. Sama puolustus kuin äsken. Tai ei niinku äsken, mutta siinä live ekas pelissä. Joo, ei 8 maalia veholta päästä tässä matsissa. Hyvä on. Mä kyllä vieläkään pääsen yli siitä ilmaveivistä. Sairas. Ton takia, siis jengi välillä kyselee minulta, että miksi mä teen mitään kikkoja. Ton takia mä teen kikkoja, niin menettää ton vitun kiekko. Välillä ne voi tiettyihin tilanteisiin olla ihan jees, mutta se olisi kiva, jos noilla kynillä niissä tehtäis semmosia, että niitä vois käyttää vähän fiksummin. Ei tässä pelissä on mitään järkeä, että käyttää näitä kyniä, kun sä vaan menetät kiekkoa. Tiettyihin tilanteisiin noi on ihan ok luoda tilaa. Ja Gordie Howe. Kiekkohäkki. Hyvä startti taas. Eikä häviä vielä 2, please. Oliko 20 jäsenyt jako? Miten mulle tuli joku jäsenyys? Oli jäsenyyden lahjoittaminen. Joo, Ben Eves oli se oli siinä Espoo finaalijengissä Kärppiä vastaan 2007. Eikö ollutkin? Enkä mä nyt ihan väärin muista. Mä olin 8 silloin. Välttämättä ihan liikaa muista. Mut sattumalta jotenkin, tiiäksä, mä oon jutellut tästä kavereillekin. Siis sun kaikki lempiurheilijat tulee nuorena. Niinku oikeesti. Tai jotenkin silleen. No hei, mitä täällä tapahtuu oikein? Mitä nää vastustajan maalit on? Eiku oli siellä kaverilla muuten ihan hyvä joukko. Ei muuten ollut mikään huono jengi. Puhuin äsken tosta. Mitä ihmettä nyt taas? Taas mua muuten vietiin kuin kebab kiskalle, mutta eihän toi nyt ikinä pitäisi mennä tosta jollain pompuin sisään. Saatais saada jäsenyyksiä, jos häviää vielä 2. No joo, tässä on mutta tässä on heille 12 peliä aikaa, että ja vihut vaan kovenee ja kovenee. Wow. Ja Gordi. Hanaa vaan Gordi, hanaa vaan. Se on häkis etukulma. Ollapas. Toi etuneen tohon voi kyllä iskeä aika näppärästi. Mylly pyöri. Hienoa. Olisiko heti pitänyt huongilla vetää muuta takakulma? Vähän jäi ootteleen liikaa. Nyt ei saa olla liikaa aggressiivisuutta tässä puolusta. Nyt vaan omi. Se on tärkeää, että vastustajat ettei pääse maaliin eteen noista vastareista. Sitten jos ne tekee pyörityksissä, niin... No niin, ai, kun vuotaa omissa. Eiku on kaveri, kato, on sillä jotain paskoja tuolla. 85 Mäkkiin, no mitä helvettiä, alright. Nyt taitaa muuten vihulla olla huonompia joukkoja kuin mulla.
katsojat haluaa nähdä Märnerin pärstä. En muuten tee yhtään TikTokia viikon aikana, jos Marner menee sinne. Mutta mun pitää kyllä klutsaa aika isosti. Pitää aika isosti klutsaa. Tässä on kuitenkin pelejä aika paljon jäljellä. No niin, ei, mutta nyt mun pitää ottaa fokusta. Mä jotenkin taas tähänkin lähti ihan takki auki, kun saakeli oli se 4-0 tätä äijää vastaan. Niin kuin mä sanoin, joka peli on erilainen. Ei se yhdestä pelistä. Wow. Hei, tää Aiden Hill on ihan perseestä. Mitä toi äijä tekee tuolla? Siis joka ikinen kiekko meidän pomppii jostain 3 perseen kautta sisään. Noniin, päästiin YVlle ilmaiseksi. Otetaan vastaan. Colorado Team. Totta joo. Niin joo. Mä en edes hiffannutkaan. Noniin, no joo, se selittää sitten. Mä sytyn näillä. Näitä pitäisi nähdä enemmän. Mut miettikää, toikin on vähän typerää, että sulla on Coloradon kaikki pelaajat tuolla, ja sä et saa siitä mitään ekstra kemiaa. Ehdottomasti pitäisi olla. Hieno Hagel, vitsi oli hyvin pelattu. Ei vaan saatu. Vähän jäi veto uupu. Nyt kakkosketju. Pihu läpsöjoukkue, jep. Bostonille kuppi, Ruotsille olympiakulta vai mikä oli? Hifkille Suomen mestaruus. No se on vähiten paha noista. En tiedä kyllä. Kyllä se Ruotsille olympiakulta on melkein. Hienoa. Ja Neitses on ripareilu. Come on. Mun pitäis varmaan käyttää. Weberillä on semmonen tykki tuolla, että mun pitäis varmaan käyttää enemmän. Veskat ei saa haltuun noita. Joo, toi on ihan totta, Luka. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Pelaa joskus NHL Arcade tai se pallopää NHL. Mikä? NHL? Niin se vanha NHL Joo, se oli muuten legendaarinen peli joskus. Joo, ei huono idea. Mitä saadaan. Nyt ei ole suunnitelmissa, mutta tässä kesäaika olisi aikaa. Nämä on viimeiset champsit ja viimeinen franchise käynnissä. Ja kyllä mä ajattelin kokeilla kaikkea vähän. Just kaikkea tommoista kesä. Alright, tää ei ollut niin hyvä erä, mutta johos mennään erätauolle. Se on tärkeää. Tulosurheilu kuitenkin. Hei, Lettu, iso kiitos 2,50 €. Come on, Lettu. Mut joo, siis toi on tyhmää Tubes. Mä oon samaa mieltä, että jos sä oot jäsen, niin se pitäisi ottaa mainokset pois. Mut Tube ei vaan toimi silleen. Se oli Twitchissä siistiä, tiiäksä, kun sä tilasit, niin sitten oli jäsen, niin ei ollut mainoksia. Mutta jäsen sisällössä, nyt kerran kuusi jatkossa tulee ne jäsenpelit. Tää on eka kuukausi, kun se tulee. Ja sitten noissa jäsenvideoissa, niin niissä mä otan mainokset tekee. Ihan niinku ite, että niissä ei se tarvitse katsoa. Alright. Toinen erä. Nyt tarvitaan se 2 maalin johto taas. Tää maalijohto on vähän tämmönen, että peli roikkuu ilmasta koko ajan. No mitä ihmettä. Siinä oli Nasar ihan auki. Oliks mun ykkönen muuten? En tiedä. Oliks ykkönen ehkä viime? Siis se on tässä pelissä ollut hyvä ja siinä... Ai että. Siinä ekas pelissä ollut hyvä. Mut jäikö äsken vähän jopa? Kuka mun maalit teki äsken? Mä en tiedä, miksi mulla jäi semmonen fiilis, että ykköskenttä hukkas paikkoja. Jotenkin tosi paljon tossa viime pelissä. Kopitarilla oli ainakin se 1 tyhjä, ja peli olisi ollut tasan 5 minuuttia ennen loppuun ja sen laittaa. Hieno on. Malttia tähän. Ja Makari. Me ollaan alla. Nyt puolustukseen fokus. Full fokus. Jes, meillä on Weberi tässä. Hyvä Weber. Onko Neitses? Siinä on Gordy Havel. Gordy. Lätty toiselle puolelle. Hagel laittaa läty. On kyllä lätty pyöri. Toi kun sä pelaat tuolla maalin takaa takulla, sit sä heittelet tonne maalin taakse vaan lättyy tyhjiin tiloihin, niin sit sieltä aukeaa ihan sikana tilaa just noin maaliudust nostoihin, tai jos kaveri olisi kerennyt tuohon, niin se olisi takis varmaan ollut auki. Ite vaan ostan YouTube Premiumia, ei tarvitse katsella mainoksia. Niin no joo, no se on ihan... Se on aika klutsi. Mä oon itekin miettinyt sitä YouTube Premiumia. Ai, huhhuh. Hieno, sit mennään. Ehkä just se YouTube Premium-systeemin takia niin jäsenet ei saakaan niitä ilmaisia tai mainoksetonta katselua.
Hyvä. Ja huongi. Mitä muuten, sori, mulla on taas se... Mä haluun tutkia nyt ihan itse Googlesta, mikä tää Lundell Larkin keissi on. Varmaan jäi monella chatiskin nyt vähän auki, että minkä. Mut joo. Jännä, mihin chatti luulee, että Larkin menee? Johonkin se kai nyt ilmeisesti menee ja se haluaa pois sen Detroitista. Olipa hieno veto. Shea Weber. Just maskin takaa ajoitettiin. Vielä suletaan. Ei, hei. Mitä omat katsojat toivoo, että tällä tulee. Nyt Tuomo motherfucking ruutu, käy ottaa se kiekko uuni. Kato millään muuvilla Tuomon ruutuja. Nico Hischer. Ei tässä mitään suleta. Mikä maali! Nice. Larkki Minnesota. No se, hei. Siinä olis. Minnesota tarvii sen ykkössentterin. Siinä olis. Sulla on Larkin ykkössentteri ja Eriksson kakkosentteri, niin Minnesota... Olisiko Stanley Cup suosikki? Olis mulle ainakin. Mä sanoin, että ne olis tänäkin vuonna laittaa kyllä Coloradon niinku helvetin tiukoille, jos se Eriksson ehkä ei ois loukkaantunut. Niillä on muutenkin niin kapea se keskusta ja sit joutuu pelaa Coloradoa vastaan ilman niitä parasta sentteriä. Vähän ikävä. Mielestäni Minnesota pelasi niin törkeä hyvää lätkää parhaimmillaan. Nyt oli Hillit hyvä koppi. Pitää antaa Hilli näyttöä, jos sä oot pysyä siellä maalissa. Oot mun lempitubettaja. Iso kiitos Sulbertti. Iso kiitos. Suomi ei voita ikinä MM-jalkapallossa. Hetkinen. No se on varmaan erittäin totta. Hei, never say never. Mutta joo, futiksessa on kyllä, se on niin globaali laji, että siis eihän futiksessa mikään maa, missä on 5 miljoonaa ihmistä, tai mitä Suomessa nyt nykyään, 6-7, niin ei niinku, eihän ne vaan pysty niinku, eihän ne vaan voi voittaa, eihän se on mahdollista. Hieno. Siis terve toi, nyt otti Eidi Hilmuten ison kopin, noit tarvitaan lisää. Tuo on outo toi Hilli, pari isoa koppia, mutta sit sinne on pomppinut jotenkin ihan käsittämättömiä häkkejä. Nyt oli muuten hieno. Edelleen enemmän pitää tätä tempoa vaan. Joo, kuti, tempoa. Aina mun peli on vaarallisimmillaan silloin, kun pysyy kiekko liikkeessä. Pelinteet kovan. Ja Harley. Jalkojen välistä. Tois ollut muuten aika likainen pönttö. Minnestä oli aika puolikuntainen jengi jo ekalla kiekalla. Niin, ja Dallas kaatu. Älä nyt Kroatia pääs finaaliin. Paljon Kroatiassa asuu jengiä? Totta, siis hyvä pointti kyllä. Sanotaan näin, että otsit ei oo sun puolella kyllä. Lätkäs meillä on se etu, hei. Pohjoismaissa, kun täällä on sitä lunta niin paljon. Jäätä. Ja täällä on se kulttuuri niin syvällä, että hokissa me tullaan kyllä aina pärjäämään. Se on niinku se meidän juttu. Eikö se ole näin, että Suomi ja Kanada... Onko Tsekki ja Ruotsikin? Mä olin sanomassa, että Suomi ja Kanada varmaan ainoit maita, missä lätkä on niinku se ykköslaji. Ruotsi ja Tsekki on kyllä aika lähellä kanssa. Onko Ruotsissa ja Tsekeissä lätkä ykköslaji? Mitä chatti on? Eikö Ruotsissa ole aika 50-50 se futiksen kanssa? Kyllä mä varmaan sanoisin, että Ruotsissakin ehkä se lätkä. Latvia ja Slovakia myös. No joo, onko Latvia muka? Mutta ihan mielenkiintoinen. Ruotsissa on futis. Niin se oli vähän niinku se munkin eka miete. Norja on sairas jengi kisoissa, mutta ei ne tule voittaa, mutta voi mennä hyvin top 8. Niin, jep. Ruotsissa futis kyllä isompi. Okei, selkeä. Okei, joo. Selkeä ykkönen Ruotsissa futis. Joo, okei. Se olisi varmaan niinku ollut se munkin vastaus, mutta en mä niinku ehkä selkeänä olisi sitä sanonut. Ottaisitko tämän tarjouksen? McKenna, Matthews, Edmonton ja Toronto, McDavid ja Nurse? En. Hyi. Lähti sielu meidän joukkueesta. Toi McDavid voi tulla sit off-seasonilla. Off-season oli 2 vuoden päästä.
Siis jotkut fanit ovat miettineet, että jos Lundeli vaihtaisivat, Larkin on antanut 3 joukkojen listan, Florida, Vegas tai Minnesota. No ehdottomasti Larkin Minnesota. Sehän on niinku ylivoimaisesti eniten fiilistä noista. Ei nyt Floridaan lisää jotain Larkkina. Eikö niillä ole ihan tarpeeksi äijää kuule? Mitä, teillä on Bennett, Barkov, Lundeli, niin mitä helvettiä, oli hieno maali. Mitä te teette? Mitä ihmettä te teette Larkkinilla? Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Kukakohan jengi ottaisi Nursen? Hei. Niin. Vitsi mä nauroin, kun mä laitoin IGCkin siitä. Nurse on pyytänyt tradea Edmontonista. Ai jaa. Niinkö? Mihin sä... Musta tuntuu, että se ei ole ihan sen käsissä, että niinku... Joo, se on se no trade clause, mutta kuka jengi ottaisi Nursen? Sitä mä mietin, että joku... Chicago ja San Joset mulle heitettiin jonkun verran DM:ssä. Siis just joku tommonen jengi, millä on paljon palkkakattoa, sit ne pidättää, jos Edmonton tyyli pidättää sit palkasta vaikka puolet. Niin sittenhän, jos sä saat Nursen just jollain 5, niin sehän rupeaa olemaan jo ihan ok diili, tiiäks? Niin varmaan joku tommonen diili olisi mahdollista. En mä usko, että se on niin pitkä se Nursen diilikin, mitä se jatkuu 4-3 vuotta vielä. Edmonton, niillä on kuppiikkuna auki, että haluatko ne pidättää sitä Nursen diiliä. I don't know. En usko. Joo, oli kyllä huvittava. Darnell Nurse pyytää tradea pois Edmontonista. Jees. Mikko Rantanen on muuten Colorado Team Teamissä. Sytynyt. Nurse on kyllä painajainen. Joo, ei kyllä niinku, siis mä en oo ikinä nähnyt, siis samalla sekunnilla kun se diili tehtiin, niin sehän tiesi, että se oli katastrofi. Se teki sen 70 pisteen kauden, kun sä pelaat oikeasti McDavidin ja Draisaitlin kanssa ykkösyyveitä. Mä sanon, että siinä on aika, siis Bouchard on parempi kuin Nurse, hyökkäyspäähän ja eri levelillä, mutta silti Bouchardissa on vähän samaa. Sillä, että kyllähän niitä pisteitä nyt vaan helvetti tulee, kun sut laitetaan siellä ykkösyyveillä niinku niitten äijien kanssa. 7-2. Hyökkäys on kyllä toiminut tänään. Ja siis hyökkäys on toiminut siis... Molemmat pelit, mitkä mä oon hävinnytkin, niin mä oon tehnyt 4 maalia. Eli kyllä kansalle ollaan niinku maaleja tarjottu joka pelissä. Ja kyse on vaan siitä, että ei saisi päästä sitä yli 4. Se kyllä luulisi oikeasti, että jos sä teet joka pelissä yli 4, että sä pystyisit voittamaan nämä matsit. Ei näköjään. Milloin YouTube All Stars? Sitten kun tulee kutsu samalla sekunnilla. Hei, mä oon all open. Ei oo ikinä tullut kutsua. Täällä. Olisiko ensi vuonna? Samalla lailla hei, siellä on kommenteista tehty ihan jäätävää duunia. Nois Ronibackin videoissa, mitä mä oon huomannut, tai kommenteissa aina kun kysytty, ketä sinne pitäis kutsua, niin siellä on kyllä ihan sika mun nimeä. Arvostaa isosti. Fanit laittaa painet. Jo se kuullaan vielä. Tehdäänkö oma All-Star-peli? Hylkiöt. Oi joo. Weber. Oh. No, ei haittaa. Kuulin, että Toronto on sanonut McKennalle, että aikovat hänet varata. Joo, onhan se selkeä. Katotko BBE? En kato. Välillä niitä Logan Paulin ja Speedin klippejä tulee vastaan, mutta en kyllä kato. Kyllä se sinne kuuluu. Niin, no se on siis... Mutta sehän on 5. tapahtuma. Eihän se silleen, että saat... Mähän on Suomen isompia niinku lätkätubettajia. Onko muita oikein? Siis silleen samankokoisia. Ei. Parkkali ehkä jos lasket. Mut niinku ei se tapahtuma oo. Sehän on ihan täysin 5. tapahtuma. Eikä silleen lätkätapahtuma. Ei niitä silleen kiinnosta, oot sä lätkätekijä vai ei. Mutta ois sinne kiva päästä tietenkin. Se ei oo musta kiinni. Anna. Cordy. Olisiko etu yleensä?
Onhan siellä ollut pienempiäkin tekijöitä. Niin. Eikä se... En tiedä miksi sen on päässyt. En mä nyt lähde spekuloimaan. Sitäkin mä oon kuullut, että mä olisin mukaan niinku liian hyvä sinne maaliin. Sitäkään mä ihan ostaa. Ja sitten... Voin mä pelaa kentälläkin, et ei se... Kyllä saavut sinne, jos ne haluaa. Ei oo musta kiinni. Mä vaihdan kyllä tuon Eddie Hillin seuraavaan peliin, koska musta tuntuu, että tonne menee jotenkin ihan jäätävän määrän noita maaleja. Tossa niinku vähän... Totta kai puolustusvuosi tossa. Mutta silti musta tuntuu, että jotenkin... Varsinkin näissä kahdessa viime pelissä, niin... Jotenkin jokainen kiekko, mikä on vähänkään pelannut mennä sisään, niin on mennyt tonne. Voittamaton All-Stars myy kohta enemmän. Jep. Ei se voi olla siitäkään, että liian hyvä, kun Niko ja Santtu otti Marko Anttilasen elämään. Niin, ja jos haluut, että... Hei, paljon tää peli oli. Nyt menee ihan... Mä en oo muuten kattonut nyt yhtään. Kai mä johin tätä peliä. 7 vielä. Oli, otetaan fokus. Ja sit jos siellä halutaan, että vetetään show mielessä, niin sit mä vedän Hasekkina siellä, tiedäksä, jollain 90 tyylillä. Et ei se nyt niinku, ei se oo siitä kiinni. Siis mä päästin oikeesti 3 maalia johonkin minuuttiin äsken. No niin, tiivis. Tätä ei voi kyllä sulaa elää, ei vaan niinku voi. Hyvä on, hyvä huomio. Saatiin tästäkin. Tästäkin kyllä tuloksellisesti. Tiukka matsi. Mutta hei, voitto on se tärkeä. Taas 5 maalia omi, ei kyllä näillä. Ei hyvä, ei hyvä. Ei hyvä, mutta 7-2. Puoliväli lähenee. Puoliväli lähenee, boys. Kyllä se voittamaton tulee siellä. Milloin katulätkävideo? Jäsenille huomenna raakaversio, joka tulee varmaan olemaan joku 2 tuntia. Ja ensi viikolla tulee se itse video sitten kaikille. Ensi viikon sunnuntaina. Siinä on varmaan, siis siinä on ihan pikkasen duunia kyllä laittaa se sitten pakettiin. Aika paljon kontsaa. Nimittäin 7 katulätkäpeliä, Jakea vastaan rankkareita, vähän vlogia. Siinä on ihan kivasti. Vaihe nyt se maalivahti, jep. Hot takes, Stenberg ei mene Mäkkenen jälkeen, vai Chase Reed? En mä mitenkään näe tota. Siis jotkut NHL-listathan on laittanut samalla lailla, mutta en vaan näe. Mitä mieltä oot Eki siitä, että pitäisikö franchise-modeja tulla enempi cutsceneja? Esimerkiksi teet jotain sopimuksia, niin se tuntuu välillä vähän tylsältä. Juu! Siis mä oon aina tykännyt peleistä cutsceneista. Kaikki viimeinen cutsceneit Viaprossa aivan timanttia. Laita mut sen McDavidin kanssa sinne Officeen, kun mä hierostan jatkotiiliä. Siis todellakin. Siis siinä sit se on niin paljon kontsaakin luotua oikeesti. 92 Brad May. Base Matsundin. Base Alumni Zetnot saada. Tähän saa vaikka mitä. Noi base-kortit ei oo kyllä varmaan. Niin joo. Ei oo kauhean hyviä overalleja. Brad May oli vähän parempi. Joo, mä vaihan veskari. Mitä me laitetaan? Kuka me laitetaan maaliin? Kuka chatti laitetaan maaliin? Mä en nyt tarvii niin kuin palkkakattoa, mä saan vaan 1 kykypisteenkin tosta. Niin periaatteessa näillä kykypisteillä ei ole mitään väliä. Onko Aiden Hill vaan niinku aivan roskakasa? Mä voisin melkein 30 tonnia käyttää siihen veskariin. Vai laitetaanko me Sveiman maaliin? Siinä on muuten mahdollisuus kanssa. Voisin kokeilla tässä Sveimania. EA-FC-pelissä on cutsceneit hyvin hoidettu. Joo, mä oon nähnyt kanssa. Siis just jotain semmoista. Ois kyllä hienoa. Vaihe Sveiman. Kokeillaanko Sveimania eka? Sitten mä voisin säästää jokin muuhun. Mulla on 28 tonnia kuitenkin. Kokeillaan sitä Sveimania eka. Joo, kokeillaan Sveimania eka. Mä kaan kanssa ostaa näitä. Avaan näitä pakkoja, jos tulisi joku 99 Kretski sieltä. Tarviiko BA Pro olympialaiset ja MM-kisat? Siis niillähän on se IHF-lisenssi, niin EA:lla olisi kaikki niinku käytännön mahdollisuudet tehdä ne MM-kisat. Olympialaisista kai, olympialaisiin tarvii kaikki. Mä tiedän sen verran, että EA:llahan ei ollut edes lupaa tehdä mitään olympialaisiin tai mitään maajoukkueeseen liittyvää edes niin kuin se olympialaisten aikaa. Siis miettikää. Olympialaisilla on niin tarkat ne lisenssit, siis sairasta. Eli olympialaisia että tuskin tulee näkyy, mutta MM-kisat. Paljon se pulju maksoi? Se oli joku 50 tonnia. Milloin aloitit tubettamisen? Englanniksi 2018 ja sitten suomeksi 2023 tein ekat videot. Mut joo, hei, tossa peliaika mulla meni jonkun verran kysymyksiä ohi, niin jos oli jotain kysymyksiä, mihin mä vastaan, niin antakaa vaan tulla uudestaan.
Se on Huttilives. Nyt on erittäin aktiivinen ollut Huttilives chatti. Täytyy arvostaa, come on boys. Mut jää sit välillä vähän vastaamatta, kun keskittyy tohon peliin. Mut nyt mä katon Larkin Trade Florida. Mikä tää juttu nyt on? Niin täällä on tämmösiä huhupuheita. What trade packages could Panthers, Wild and Golden Knights? Florida trying to acquire Malkin. Makes offer. Okei. Okay. Joo, mutta ei täällä kerrota mitään, että mitä Florida on tarjonnut. Mielenkiintoista. No joo, jännä nähdä. Mun on vaikea nähdä, että tarjottaisi kyllä siitä Lundelia. Lundell on niin nuori. Tienaa paljon vähemmän kuin Larkin. Se on niinku... Niin, en mä näe, että siinä olisi mitään. No niin, Sveiman pönttö. Annetaan Sveimanille chanssi. Mun lempiveskari kattoo IR-lätkäs. Tällä hetkellä. Noniin. Ja sitten. Eli mitä? 11 peli, kyllä. Seuraavasta häviöstä. Marners TikTokin proffakuvaksi. On rankka. Lundellin diili on lottovoitto Floridalle. Jep, ja se on niin täydellinen siihen jengiin. Sulla on Barkovi, toinen suomalainen siinä. Lundell on niin nuori. Ei niillä ole mitään syytä niin kuin vaihtaa sitä Lundellia. Tee video, missä esittelet kaikki sun jääkiekkopelipaidat. Mä näytin viime vuonna blogilla mun kaikki pelipaidat. Se oli joku, ei tää voi päättyä näin, taisi olla title. Se oli se Suomi ja Toronto joku reaktio blogi, mikä olikaan. Ankkalas Vegas, tää on mulle tuttu mies. 399 siellä, alright. Teen ekin mieliksi 97 Marnerin hutissa. Jos sä haluat olla mun mieliksi, niin ettei. Messi vai Ronaldo? Messi on parempi, mut Rolles on enemmän fiilistä. Rolle on mun suosikki futispelaaja. All time. Noniin, kamo. Nyt fokus. Alusta asti. Peli numero 10. Voi peliäkään hävitä. Mitch Marnerin paita tai naama ei tuu mihinkään profiilikuviin nyt. Sen verran mä tiedän. Mä tätä jää vastaan pelannut kyllä monesti hutissa. En tiedä onko hävinnyt, mutta tää on ihan niinku suht taitava kaveri kyllä. Onko Nazar? Ja siellä se on. Nazar laittaa kiekon pussiin, kamo. Ja ykkösketju. Tullaan isolla. Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Iso. Seuraatko formuloita enää? Totta kai. Joka kisa. Formula-videoita ei tullut. Mulla menee kaikki nyt tällä hetkellä tähän IRL-hokiin. NR-kontsaan. Varmaan jatkossakin. Älkää ootelko sitä Formula-kontsaa. Hei! Mitä ihmettä? Ne tulee toissijaisena mulle se teki pelaa kanava. GTAsta mä lupaan playthrough. Se tulee kyllä, se on ihan pakko pelaa kun se tulee. Ja no, ja Neitses. Olisiko tohon noin? Nyt on pakis ihan auki. Mario Lemieux. Onko 99 Lemieux? Toi on varmaan ihan sairas lappu. Carlisle. Toi Carlisle on ollut aika hyvä. Tuntuu, että sen kunto jotenkin on mennyt tosi nopeasti, mutta silleen niinku pelillisesti. On kyllä tykä. Välistä. Hyvä haku. Ja Nazar. Ei päästä tulee. Kopitar. Weber. Josi. Ja Sorokin torjuu. Jaiserman ei ole Larkkini treidaamassa, ellei saa sit premium-hintaa. Niin, mutta mun mielestä siis Detroitilla voisi olla jopa ihan fiksuakin sieltä Larkkinista. Detroit ihan samaa juna, niinku, samassa junassa ollut monta vuotta, että alkukaus hyvä, ne on siinä playoff-feissa ja sitten ne sulaa ihan täysin loppukaudesta. Joku semmonen freesius voisi olla siellä ihan hyvä, ja jos Larkki haluaa johonkin muualle, niin miksi sitä ei päästä tässä? Ja onko Auston Matthews? Ei mitään jalka. Toi oli kyllä niinku, toi oli Matthewsin viime kauden jalka. Ei saakeli liikkunut mihinkään, kun sai kiekon tohon noin. Sitten kun tulee GTA, niin siis, niin, jep. Sehän piti alun perin tulla nyt kesäkuussa. Se on vähän ikävä, kun se tulee todennäköisesti silloin NRin kanssa samaan aikaan. Kyllä mä sanon, että kyllä mulla... Mä jätän pari päivää vaikka kaikki paussille, että mä saan sen GTA oikeasti pelattua läpi. On pakko. On pakko. Sitä peliä on tehty joku 30 vuotta siis. Onko niin paljon efforttia ikin laittu videopeliin, nyt on pahan näköinen. Kato, Sveiman on paljon vakuuttavampi heti. Ja no. Ja mennään. Juonkin.
Mä oon kyllä luonut maalipaikkaa hyvin tähän. Ihan ok start. Ja huongi. Se on häkis. Muistava kat. Kyllä noin 99 pake, niin noilla on toi pokekin jotenkin käsittämätön. Kiire. Joo, kato, ei Harlilla ihan samalla toi pikku osu. Yritin laittaa peliin. Ei lähe, ei lähe. Olisiko NHL haaste right vastaan leftit? No, en tiedä. Niin, että jotkut joukkueet vastaan. Niin, no joo, ei. Ihan itse asiassa ok idea. Johonkin live. Koska sitäkin. Ei päästä, joo, hyvä on. Sitten mennään. No niin, Matthews. Mitä tää Matthews sekoilee täällä? Ihan oikeesti. Kaveri teen läpäristä ja aivan unessa. Nyt se kiekko no ja boksiakin vielä. Se on aivan viime kauden Matthews. En tajua. Mitä ne kuvittelee saavuttavansa? Moro gue. NR syyskuussa, GTA marraskuussa. Niin no okei, no on siinä hetki. Mut siis kesä olisi ihan täydellinen aika GTAlle. Sehän piti alun perin tulla. Ja Carlisle. No vitsi kun saanut. En saanut käännettyä kämmenellä. No, ei mitään. Mä oon vähän hukannut näitä. Mä hukkaan ihan liikaa maalipaikkoja. Mä tiedän. Vitsi. Mä oon tehnyt kyllä hyvin maaleja, mut silti mä oisin voinut tehdä paljon enemmänkin. Vaikka mä oon minimissään 4 maalia tehnyt joka peliin, niin tuntuu vähän tyhmältä sanoa, että hyökkäys voisi olla paljon parempaa. Mutta ei. Jotenkin viimeistelyprosentti. Ei oo niin korkea kuin voisi olla. Neitses. Wow. Oli muuten loistava AV, saatiin kun nyt on kiiree. Ei vaan niinku. Mä yritin leikata sillä toisella pakilla tuolta kilometrin takaa tohon noin, ja mä en silti saanut tätä McKinnonin mailla. Oi. 99 Mac oli too much. Katsotaas nyt. Näkyykö nyt replay? Kato, tässä mä rupesin jo luistelemaan tuolla toisella pakilla, siis tonne niinku taakse, tohon noin. Ja mä en silti kerennyt, siis perkele. Mikä rankku tuli 3. häviöstä? Marner TikTokin profiilikuvaksi viikoksi. Kiiree. Noniin. Kun ei, tietyssä vaiheessa, noi aloitukset on pahoja, kun sun pakit on jo valmiiksi ylhäällä. Noista mä en vaan saa tarpeeksi nopeasti näitä pakkeja haltuun, että mä kerkeisin. Tätä mä meinaan. Siis hirveä, ihan hyvä startti. Luotiin maalipaikkoja, ei tehdä. Oliko 2 läpäristä ei tehty ja yhtäkkiä vihu johtaa. Ihan niinku ilmaiseksi päästä. Siis aivan ilmaiseksi nyt päästä niinku vihu messiin tähän hommaan. Ärsyttävää. Ai. No niin, ei mitään, me otetaan aika lisää. 2 maalin takaa pitää nousta. Edelleen me tehdään paikoista maalit. Tää on tosi samanlainen nyt kuin se peli, minkä mä hävisin äsken. Paikkoi tulee enteen ja sit vihu tekee hirveällä prosentilla. Hyvä. Oh. Ei nyt voi pomppia. Hei, älä viitti. Mä oon ihan helisemässä täällä. Jakko pois sieltä alueelta nyt. Auttakaa. Ja noniin, sit mennään. Noniin, kopitaan. Koppimaali tähän. Taves. Ei mihinkään päästä Taves. Outo erä taas. Ei missään nimessä voi sanoa, että hyvä erä, mutta eka 10 oli hyvä. Miten sä voitit MM-kultaa? Mitä helvettiä? Nyt loppuu tämmöiset kommentit saman tien. Olisiko tänään 20 jäsenyyttä? No jos se on mahdollista, jos ällää tulee. Sen piti tulla alun perin syyskuussa 25, niin GTA ja... Sitten kuvittele kuinka paljon ne hinkkaa sitä peliä. Aika vähän liikkeekin siitä on tullut. Niillä on varmaan kyllä aika kovat ne sopparitkin. Noniin.
Taistellaan. Älä sano kirosanaa. Siitä on valitettavasti väärällä kanavalla, jos siitä ei yhtään kestä. Noniin, come on nyt. Game 10. Noin. No. Noniin, kanava. Ja kopita, näin. Kamo, hyökkäys toimii. Nyt vaan tehdään näistä paikoista. Ykköskenttä. Kamo. Tullaan isolla nyt. Hereillä omissa. Omista jää kiinni. Me ollaan joka peli tehty vähintään 4. Me tullaan tekemään maaleja, mutta omis ei saa soida. Se on Tavesille. Carlisle. Jonathan Taves. Mitä keksii Taves? Mitä keksii? Laittaa takikselle. Hyvän näköistä. Toi hyvän näköinen mylly. Toiseen alta. Vitsi, Martin pikku kivan coachin Kopitarille. Ei mene. Ja Gretzky. Ei riitä jalka. Leikkaa kesken. Jep. Me ollaan siinä nyt. Hyvä. Ja. Ei vitsi, vaihto. Elä Weber nyt mene sinne. Hyvä. Nyt on muuten maalissa. Hieno ja Gordy ei laita. Älä viitti. Jos et tee, niin kaveri sit tekee. Huhhuh. Tosta vois tehdä maalin. Come on, Hagel nyt. Ai, että se on tärkeä kaappi. Otetaan Hagel. Ja takis. Jano. Ei. Come on nyt. Noniin. No, yes! Ja Neitsas pääsee kyllä. Miten sillä on jalkaa Neitsasi? Come on! Ja Neitsas painaa. Noniin! Miten tää äijä voitti MM-kulma? Näytä teille miksi! Mennään. Lisää vaan. Tarvitaan se johto. Marner ei tuu mun profiilikuvaksi. Noniin, Matthews. Se kolmoskenttä oli Tekasiilas ihan sairas. Tai Champsien alus, mutta nyt on jäänyt jalkoihin kyllä. Näin, ja kiekko liikkeelle on kaunista ja sinne heitetään. Pikku lätty Matthews suoraan polvareihin. Noniin, ja omi. Nyt suoraan alas. Ja vaan toi toinen aalto. Toskin meinas päästä. Miten Weber ei saa tota? Pakis tulee, hyvä Karla. Tää on meikä. Huhhuh. Okei, nyt mä juoksen liiga. Maltti omis. Ei pääse siitä. Älä pompi. Pitäisikö mun laittaa toi paketti vähän enemmän tohon maaliin eteen? Mulla on porrastus ja normaali tällä hetkellä noin puolustuspaineet. Mä laitan ihan vetäytyvää ja suojaa maalia. Nyt pitää suojaa sitä maalia. Mä laitakaa strappi. Nyt laitetaan ihan täys strappi. Luotetaan siihen. Ei, mun piti laittaa toi kyllä Hischerille. Aina keskustan kautta avaus kun mahdollista. Se on maalissa. Siis noilla raiti äijillä kun pääsee tonne rälläpuolelle, niin toi on killeri kama. No ei mitään. Mario Lemieux ei ollut kuris kyllä tähän peliin. Otetaan alas. Edelleen maaleja tehdään, mutta omis on vaikea. No se on. Hieno Kopitar. Vitsi. Kyllä tontista voisi tehdä ja joudutaan rikkomaan. Erotuomari, en tiedä oliko kamppi kuitenkin. Vittu ei täällä ole sääntö. Oho. Hieno. Ja mennään. Noniin. Jahana. Ei vitsi. Nyt oli ihan turhaa. Miksi mä menen päälle, kun sieltä tulee mäkkiin? No. Kiitos paljon. Kiitos. Nyt en tiedä mikä tuli. Tuliko lahjoitus vai mikä? Mä oon ihan hädässä täällä nyt. Isos veima, niin. Tän takia mä vaihdettiin veskari. Nyt.
Nyt Sveiman otti pari isoa. Siinä olisi kaverin pitänytkin tehdä maalin. Ja Neitsäs. Hyvä on Neitsäs. Miten se tulee vaan sieltä? Oh, herran jumala, mikä maali. Millä taistelulla? Nyt oli ihan Neitsäsin maali. Mitä? Peacock with the 10 gifted. Oh my god. Come on, Peacock. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Let's go. Aussi paina. Thank you, Peacock. That goal was for you. With your power, Swayman saved those shots. I scored. Come on, baby. Need more, need more. Need to win. Thank you, Peacock, man. You're a legend. Oi. Hyvä Swayman. Pidä. Nyt ei voi heittää. Miten tää oma pää nyt saadaan tukittua? Ei herran jumalaa. Ei voi olla näin vaikeeta. Hieno ruutu. Nilo. Tuomo ruutu. Kato, millä jalalla? Herran jumala, kun ruutu tuli hyvin. Älä pompi nyt, noniin. Iso, siis vitsi toi Sveiman ottaa isoja koppeja oikeesti. Kannatti vaihtaa Besko. Noniin, ja heti kun sanoo. Oma pää. Oma pää. Peacock ei puhu kyllä suomea. Se on... Tuo tunnen miehen, se on Aussi. Noniin, sit mennään. Okei, nyt mä menen liian aikaisesti taas. Hyvä. Nyt on kyllä ihan hirveetä, käsittämätöntä hanatusta tää peli. Se voi olla ihan hyvä mulle. Noniin, päästäisikö sinne johtoon taas? Loppuu tää sekoilu. Vedä. Ei saa. Taas maalin tappiolla. Vikaa erää 5-4. You can gift subs on YouTube now. Dangerous. Yeah, Peacock. I think you've always had. Thank you, Peacock. Thank you, Tom. Noni. Alright. Lisää vaan. Maaleja. Ollaan tehty 2 maalia per erä. Nyt vaan yksikään kiekko ei mene enää sinne omaan maaliin. Fokus nyt vaan. Ja peli tasoihin. Jonathan Taves. Okei. Okay. Miten siellä on taas mun selustassa pelaaja? Noniin, aina. Hagel. Onks Kopitar loukkaantunut, kun Hagel pelaa ykkösessä? Se voi muuten olla. Hieno. Ai että, nyt vähän jääty. Ei voi fuutti tulla. Hyvä. Nasar, Hanava. Näyttävää fyysisyyttä kyllä näillä pelaajilla. Alright, sitten. Olisiko 3. ketju? Hieno. Nyt 3 vasta näyttää jotain. Ollut hiljainen tänään. 3 tänään ja Hertel ei tee. Mä vaan voin voittaa näitä pelejä, jos mä en tee näistä paikoista. Ja no, sit mennään. Toi on kyllä semmoista hanatusta suuntaan toiseen. Ja no Hertel. Ja Matthews. Vedä se etuylässä. Ja Auston Matthews on se. Näytä niille. Häh? Meidän Austo. Pelis mukana. Tulla. Come on. I just did 4 years of tier 2 on Eki Original. Thank you, Cooper. Still not unsubscribed, huh? Noniin, ja omiin. Maalin edusta. Toi äijä on nopea. Viiva kiinni. Toi Mäkkin on, kaikista äijin ton vihun korteista toi Mäkkin on ollut kyllä sairaan. Kyllä se on ollut aika kiva se Lemiöökin, mutta... Noniin, ja Gordi, Hanaa vaan. Kato, no ei Gordikaan pääse.
Minne? Hieno. Noniin. 10 jäljellä. Pelimiesten 10. En mä voi laittaa mun neloskenttää sinne kentälle. En mä vaan voi. Ei nelosella riitä näin. No. Vähän ylhäällä kaikki nyt. Kolmas ketju. Eki IRL veto. No se lähti kyllä ihan päin perse. Nyt on riski. Mulla on 3. pari. Vitsi kun mulla sitä aika lisääkään enää. Hyvä. Mulla olisi melkein pakko antaa mun neloskentälle yksi vaihto. En mä pysty laittamaan neloskenttää jäälle tuo maalin peli tässä kohtaa. Siellä se Kopitar oli. Omiin vaan. No. Vitsi kun mä otan viivoa agresti, niin sit se avaa noin. Mun on pakko laittaa 4. Mulla ei kellään mulla kentällä nyt jalka. Hyvä ruutu. Taistele Tuomo. Ei, ihan taisi jäätynyt. Oh. Joo. On kyllä virhemarginaali on pieni täällä puolustuspäässä. 7-5. No, ei mitään. Taistella. Vielä tulla. Ei kun... Okei, nyt meni kyllä aivan vihkoon toi peli. Miten se syöttää ton Herttelin kautta? No nyt kärkäsin messä. Kakkoskenttä. Ai että. Noniin. Oisko pakko työntää? Nyt tarvitaan kakkoskenttä. Kakkoskenttä tulosta. Liian pieni. Liian pienessä olla. Mä en kerkeä ikinä tähän enää. Nyt oli klutsipoke. Pidetään toivo hengessä. Hove, mene. Kamo. Alright, maalin peli. Uskokaa chatti, uskokaa. Vielä tulla. 6 maalia ei riitä perkele ottelun voittoon. Lisää hanaa nyt vaan. Nyt tarvittais kyllä aika lisää. Kopitar freesillä jalalla. Hyvä veto. Ui saakeli, se laittoi peliin vielä. Kamo! Isolla, älä laita sitä kiekkoa sinne peliin. Mulla ei oo kellään energiaa paitsi neloskentällä. Ei mä voi laittaa mun nelosta tonne. Mulla on pakko. Mun on pakko laittaa mun 4. Ei perkele. Ainakin mulla on ykköspakki. Ei, ja mä joudun rikkomaan perkelee. Noniin. Alivoimaa. Vitsi, siis 4 heti kentällä, niin hirveä hätä päällä. Hieno. Neitsas. Onks sillä jalkaa? Mun nopein pelaaja. Kamo! Ai että kun tuntuu. Laitetaan lisää. Meneekö maaliin? Neitsas pikkujalalla. Ai öttää. Noniin. Sitten. Paljon tässä oli aika. Oli 40 sekuntia. Vittu se Mitch Marner ei tuu sieltä. Jes, mulla on keskusta nyt vaan. Pysyy tiivis. Mutta ei me voida liian passiivisia olla, kun sieltä tulee ne 9 vedot. Iso blokki, Hove! Iso, pois se kiekko. Nyt Carlisle, mennään!
Hove, pakko pitää kulmas nyt. 16 sekuntia, 15. Annetaan. Pidetään kulmas, Vihula pakko tulla päälle. Vihula pakko tulla. Siinä tapetaan kello. 5 sekuntia. 2. Ei voi mennä! Ai vitsi mikä peli. Ihan käsittämätön matsi. Ai että. No onpa vaikea peli. 8-7. Miten tää oman pää saa kuriin? Ai vitsi. Noniin. Me vältettiin 1 peli marderi. Meillä on 10 peliä jäljellä. Älä jaksaa. Ai vitsi mitä taistelua. Mutta on tässä tietty kontsa, kun sä tällä jengillä, tiedätkö sä väännät päälle hirveetä trilleriä. Ikinä ahista niin paljon puolustaa. Siis Anse Kopitar 3+2. Anse. Joukkueen liideri. Kylmä hermonen. Toi Neitsos on kyllä. Siis Neitsosen pitää saada enemmän peliaikaa. Se on toi jäätävä toi nopeus tossa kakkoskentässä. Oh. Ei ollut kaukana häviö, joo. Oliko peli 7-5 ja kaverilla oli läpäri? Niinku 3 minuuttia ne pelin loppu. Mut siis mä oon koko ajan sanonut, että maaleja kyllä pystyy tekemään. Tää on vaan siis... Oikeasti vois voittaa niinku tyyli kenet vaan, jos toi puolustus pysyisi jotenkin. Miten me tehdään tolle puolustukselle? Mä laitan vähän lisää jalkaa näille pelaajille. Käyttäkää sitä energiaa. Me ollaan kuitenkin altavastaajia näihin matseihin. Niin otetaan... Mulla on viiva nousu nollissa ja silti mun selustaan. Tähän tarvitsisi niinku toisen mittarin vielä sinne toiseen suuntaan, että ne olisi vielä enemmän niinku vähemmän nousis. Nyt mä teen semmosen jutun, että mä laitan ton trapin takaisin. Mä testasin tätä eilen, se ei toiminut. Mut nyt mulla on vähän paremmat pakit, niin se ehkä voisi toimia. Vetäytyvä normaali. Vetäytyvä kiekon estäminen. Joo, mä otan nyt... Joo. Vetäytyvä kiekon perään. Kokeillaan sitä. Hyökkäys on hyvä. Tämänkin takia mä päästän tosi paljon maaleja. Mulla on kaikki peli, joka meinaa sitä, että mun kaikki pelaajat kiekon kanssa menee ylöspäin. Jonka takia kanssa, jos mä menetän viivalla, niin sit ollaan omissa. Mut kun mä teen tuolla niin paljon maaleja, niin mä haluais vaihtaakaan sitä. Se on 5 teille. 91 overall ikonipelaaja. First we give them siima. Just näin. Brett Hull. Olipa jotenkin. Toi oli sytyttävä matsi. Toi tunteiden vuoristorata. Hetken jo mietin sitä Marneria siinä. Come on, Pico. Alright, 89 plussa. 10 peliä. Vitsi, mulla on vieläkin se 18... Siis 10 voittoa putkea tarvitsisi 18 voittoa. Ei se niinku... Ei se mahoton oo, mutta on se vaikeeta kyllä. On se vaikeeta. On se vaikeeta, kun miettii kuinka haastavaa tää välillä on. Okei, kuka me otetaan nyt? XP-pelaajista. Kenestä voisi olla hyötyä? Logan Cool. Teekö mä tällä mitään? Eliittiluistelija. Kukaan näistä ei kyllä pääse mun joukkueeseen. Tää kuuli aika nopea. Mun mielestä Dirtsi on aika huono. Joo, en mä Dirtsi ota. Mä otan kuuli. Thank you Cooper, thank you so much and thank you for the gifted subs. Suomessa ei ole enää yhtä hyvä rallikoski, kun Rovanperä lopetti. Eikö se ole nyt ollut ihan hyvä se... Kertokas nyt. Pajuri. Eikö se ole sen nimi? Keräilykortteja. Hei, mä saan Naturesia paremmaksi. Kun mä saan näitä kolluja. Saadaan Naturesille vielä enemmän jalkaa. Siis toi Natures on mun ainoa semmonen pelaaja, että kun mä saan keskialueella kiekon, musta tuntuu, että mä voin vaan hanattaa. Samalla lailla kuin vihut. Se on... Tarvisi... Pari tommoista Naturesta olis. Yhden Naturesin tarvisi pakistoakin. Mutta on paljon parempi puolustaa kyllä nyt kuin eilen. Vaikka nyt onkin mennyt, mutta on se helppo. Eilisiä vihuja, jos mulla olisi ollut eilinen jengi, niin mä olisin hävinnyt jo 4 peliä. Et se on niinku ihan 100 varma. Tai ihan vähintään 3. Noniin, poletteja teko. Pajari, niin pajari joo, kyllä. Olisiko tänään 30 000 tilaa ja katsotaan paljon meillä on.
Te ootte kyllä suorittanut. Siis tuntuu, että just tuli 25 täyteen. 29 922 on upea lähää. Let's go. Mitä? 78 tilaajaa, niin 30 000. 30 000 ihmistä Suomesta, siis miettikää. Tai ei nyt varmaan pelkkiä suomalaisia, mutta aika pitkälti. Käsittämätöntä. Täällä vaan pelaillaan NRiä. Se on 30 H-live sitten. Mä sanoin jo, että sit kun tulee 50, niin sit vedetään taas 25. Mä mietin sitä, että se voisi olla niinku kanavan juttu, että joka 25 000 tilaajaa, niin sitten aina 25 H-live. Eiks just ollut 25 H-live? Niin, siis nimenomaan. Eihän siitä ole ku... Milloin se 25K tuli? Ei sitä niinku ihan liikaa. Joku 4 kuukautta, 3 kuukautta. 4 kuukautta. Aikakin menee kyllä nopeasti. Alright, mulla olisi toi 30 tonniikin. Sveiman otti kyllä isoja. Mä en laita veskaripikkiä äskeistä peliä mitenkään noita 7 maalia. Oli kyllä niin huonoa puolustustakin, että... Mut joo, Neitsasille nytten... mä saan näitä poletteja, eikö? Joo, kato, nyt mä saan näitä. Mä saan Neitsasista ihan sairaan. Mä saisin kyllä melkein sitä kuuliitakin kehitettyä, jos mä haluan. Olisiko siinä visio? Mut Neitsas on nyt Neitsas on nyt 96. Mistä jää chatti kiinni mun jengissä? Kyllä mä edelleen sanoin, että pakit. Pitäisikö meidän hommaa joku pakki tänne? Ja siis 3 ja 4 on ollut aivan sontaa tänään. Siis se ero 1 ja 2 on niinku aivan käsittämätön mun 3 ja 4. Siis varsinkin noita kovia pelaajia vastaan, niin tuntuu, että mä voin laittaa 3 ja 4 kentälle. Joo, mä mietin, että yhden pakin vois kyllä ostaa. Pitää katsoa nopea kyky. Kuka tuo Huangin viereen? Huangin viereen joku parempi kuin Josi. Sitten mä saisin Harlin pois ja Josin tonne 3. pari. Siinä voisi olla. Harli on kuitenkin ehkä eniten riippakivi. Kattokaa paljon näitä boosteja on. Katsotaan Totsi-pelaajan viereen, että ketä siihen voisi lyödä, että saisi kykyboosteja. Eli Totsi plus... Missä on Totsi? Tossa. Totsi plus Anaheim. Anaheim pakilla Huangin viereen. Onko leftin pakkeja Anaheimissa? Onko tosta Lacombesta minkälaista korttia? Boston pakilla sais kans plus 2. Joo, eli Boston tai Anaheim. Yhden boosteja varmaan aika paljon. Florida pakilla sais 1. Joo, sit on jotain ihan ihme. Okei, eli Boston tai Anaheim, ehkä Florida. Jes. Mennään katsomaan ne jengit. Ei tuu mitään spessu 30K nyt. Just oli se 25. Olisiko kaikille, jotka alkoi seuraamaan se ennen 30 000 jäsenyydet? Jaha! Laitetaanko kättä taskuun? Monta seuraa se olisi? 30 000 kertaa 5. Se olisi... Kyllä se aika kivasti. Kyllä se aika kivasti kustantaisi muuta. Alright. Joo, eli katsotaanko Anaheim eka? Eli... Liiga, NHL ja joukkue Anaheim. Lacombe on kyllä ainoa, mistä mä luulen, että voisi olla jotain fiksua. Mutta mulla kyllä on 29 000. Että täällä kyllä niin kun... Kyllä täällä jonkun 94 voi saada ihan hyvin. Et sekin olisi hyvä jo. Mä saisin se 92 Harli vaihdettu 94, niin... 95 Lacombe! Miten se on näin halpa? 96 nopeus! Herran jumala, no tuu äkkiä tälle. Mitä ihmettä? Tostahan tulee mun ykköspari. No tämähän on ihan käsittämätön. Hei, 18.2. Täältä tullaan. 20 tonnia 95 Lacombe. Toi oli lottovoitto. 96 nopeudella vielä. Käsittämätöntä. Ei noin kyllä paljon tommoista pelaa, että maksas oikeasti. Ehkä siis, vitsi. Meidän pitää nyt vaan hyväksyä se, että 3 ja 4 on jätettä. Sillä nyt ei oikein voi tehdä mitään. Noniin, Josi 2, sit mä laitan, tähän tulee Lacombe, ja tästä tulee kyllä ykköspari itse asiassa. Siis kyllä Weberi saa väistyä nyt.
Weber ja Carlyle saa väistyä, koska Lacombe ja Huangi on kuitenkin sen verran nopeampia. Ja me nimenomaan tarvitaan sitä nopeutta. Niin Weber menee nyt kakkospariin ton Carlylen kanssa. 1 miljoonaa täyteen, niin 1000 HLive. No jos 1 miljoonaa tulee, niin mä voin tehdä ihan mitä te haluatte. Ei kukaan, lakko taitaa olla lähimpänä yhtä milliä. Se olisi kyllä Suomessa siis, tarvitsisi niinku 20% Suomen väestöstä niinku tilastu kanavaa. Noni, eli jes, laitetaan Lacombe tänne YVlle. 95 Lacombe on kyllä villi. Toi on ihan lottovoitto nyt meikälle. Ihan lottovoitto meikälle. Mä vaihan vielä nää pitää laittaa Lacombe vielä erikoistilanteisiinkin. Tuohon ykköspariin. Kyllä 96 nopeudella jo, niin pitäis pysyä paljon paremmin. Carlylella on 94. Paljon on Weberin nopeus. Mutta Weberiskin on hyvä, että se on aika pitkä, niin se on kyllä muutaman tilanteen. Kato, Weber on 97 nopeus, 97 kiihtyvyys. Se ei kyllä aina ihan niinku tuntunut tuoltakaan. Noin siihen Lacombe. Noin AV-minttiin, jes. 3 pelaajan alivoima. Eikä me nyt sitä oteta. Laitetaan varmuuden vuoksi. No niin, sitten. Mitäs mun piti tehdä? Kykypisteet. Mulla on nää nyt ihan sekaisin. Pitäisikö näitäkin laittaa puolustuspäähän enemmän? Eli Martin Neitsesillä pyörätellä nopea veto. Mulla on kolmosparin äijällä eliittiluistelija ja kädet ylös. Tota ei ehkä tarvii, mutta pidetään se nyt so far. Nopea veto. Kädet ylös. Joo, toi ottaa puolustuksessa. Otetaan toi. Tarkasti kauas olisi Lacombella. Nopeuta joukkuetovereitasi antamalla syötön vastaanottaja tilapäinen kiihdytystehostus. Toi kuulostaa kyllä aika OP:lta. Kokeillaanko? Mä en ihan varma, miten toi toimii. Mä oon kuitenkin sen verran vähän pelannut. Tätä änykkää. Ja sitten laitetaanko... Mulla on 1 jäljellä. Ei kyllä montaa. Eihän mä saa tota yhtä laitettua muuten mihinkään. Eihän mikään näistä maksa niinku yhtä. Niinku toi 1 maksaa. Täällä maksaa. Täällä. Nopea nappaa ja Hischerille. Okei. Veskalle ability. Onko? Sveimanille. Mikä mä saan sille? Ei sille sais mitään. Nopea nappaa ja Hischerille. Noniin. Tällä mennään. Eli Lacombe saatiin ykköspariin. Näin. Vitsi, vähän sais kolikoita. Vähän tonne 3 ja 4, tiiäks. Pikkasen jotain boostia vielä. Kyllä se siitä. Nyt on jo... Mun top 2 kenttä, niin niillä pystyy pelaamaan. Let's go, let's go. Sitten 8, 9 ja 1. Jo, 8, 1 ja 1 ja 1. Jos ennen Champsia olisi pitänyt sanoa, että ekat 10 peliä ottaisinko 2 häviöä, niin on kyllä 50-50. Se on just siinä rajalla, en mä kyllä usko. No niin, sit vaan peliä. Pitkä matka vielä meillä edessä. Puolet peleistä. Ota Hilliltä pois ja laitat Sveimanille. Ei kai mulla Hillillä ollut mitään päällä. Morjesta Veeti. Noniin, mitäs täällä ladataan? Jes. Kuinka kauan liveä vielä? Kyllä tässä livessä mun pitää päästä peleihin silleen, että mulla olisi 6 peliä jäljellä huomisella. Sen mä haluaisin. Eli joku 4 peliä tyyliin vielä. Katsotaan. 3-4. Nyt me ollaan livetetty. Me ollaan nyt jo melkein livetetty 2 tuntia. Nämä huttilivet menee jotenkin tosi nopeasti. Ilkkaa, noni. Kamo. Siinä mennään. Mitä toivot, että voittais World Cupia? Ketä luulet voittaa? Portugali. Vastaukset. Hei, ja nyt mulla on trappikin. Katsotaan mitäs kulaa. Katsotaan millainen vihu. Kyllä nyt rupeaa olla semmonen rekordi, että vihut rupeaa kovenee. Niin kuin ne on koventunut tässä. On ihan eri levelin vihuja ollut tänään. Ja Lacombe ykkösparissa. Hienoa, hyvä kuvia. Siellä on muuten Veimelkka maalissa. Tiedetään, että sinne muuten menee kaikki sisään. Ja Lacombe. Ai että kun Jackson Lacombe on tullut hyvällä jalalla. Vitsi Lacombe oli. Mä olin tyytyväinen heti Lacombe ekaan vaihtoon. Oli aktiivinen. Jes, otetaanko alas? Heipsi. Hutti tulee sitten lisää ensi NRissä, eiköhän. Hagen.
En nyt lupaa mitään, en tiedä vielä ensi vuonna suunnitelmia ja mitä siellä peli on edes tulossa. Eikä, kyllä mulla on suunnitelmista, mutta ei tule ensi vuonna pelattua enemmän kuin tänä vuonna. No. Hyvä kuti Hovelta. Hovel on kyllä hyvä toi snipe, kun se pääsee vetämään, mutta... Ei toinen. Katas Lakombe. Siis tää on jotenkin... Kattokaa kuinka vikkelä kaveri tää, herra. Siis tää on ihan käsittämätön jäijä tää Lakombe. Mut noista pitää tehdä. Nyt sama kuin viime pelissä. Mä johin 1-0. Ja Lakombe. Siis mikä mies? Dominoi samalla lailla kuin Edmontonia vastaan playoffeissa. Näittekö? Siis Näittekö minkä maalin kaveri iskee? eka vaihto, niin kaveri oli niinku aivan joka puolella kenttää. Omis ottaa riistoi, vastustajalla maali eessä. Huhhuh. Noniin. Mut hei, te seuraatte futista paljon enemmän kuin minä. Kertokaa te, kuka voittaa World Cupin. Mua kertoimia kattonut, niin siellä on Espanja ja Ranska kärjessä. Eikä ole mitään niinku selkeät ykkössuosikkia. On se World Cupissa aina, että se voi aika moni henki voittaa. Tämä on kyllä hieno tapahtuma, täytyy sanoa. On se maailman iso urheilutapahtuma. Eihän mikään pääse lähellekään. Hei, miten toi menee Nasarista läpi? Kopitar. Hyvä. Kopitar. Ei ylipelata nyt. Hyvä Kopitar. Noniin, muistakaa, nyt mulla on se trappi. Nyt mulla on trappi kiinni. Nyt mulla on vähän rauhallisempi kanssa puolustus. Mä otin sen porrastuksen pois, nyt on vaan vetäytyvä. Niin tää voisi ehkä pikkasen jeesiin mua. Mut sit mä en saa riistoa näissä kulmissa samalla lailla. Sit tää antaa kans vihulle vähän kiekkokontrollia. Toi on vähän... Toi on joltain puolelta huonokin juttu. Mut ehkä pääjuttu on se, että sitä maali edustaa ei aukea niin paljon. Piti lähteä kokeilemaan Neitsasin. Neitsas on jopa mun vaarallisin hyökkääjä tossa kakkoskentässä tietyllä tapaa. Onneksi meni noin syvä. Taas viivan jälkeen oli vaikea puolustaa. Neitsas, Hagel. Hyvä, ja läppy sinne. Ja Hagel. Pääseekö Hagel? Ja Hove, se on häkis. Nyt ei Cordi laita. Cordi on kuitenkin... Cordi on mun paras overall hyökkääjä. Ei oo tänään tuntunut. Ja kolmas ketju. Dominoi eka 6 peliä Champsia ja ollut aivan yössä tänään. No niin, no heti kun sanoin, niin Thomas Hertel. Hertelin perään on kyllä huudettu. Siellä soi. Se oli niin kova veto, ettei mulla riittänyt reagoida siihen kunnolla. Kaunis maali. Jos Veiman on maalissa. Ai NHL Slapshotista jengi haluu liveä. No. No eihän toi nyt voi mennä sisään. Onks toi nyt joku bugimaali sitten tuolta vaan sun jahtaa? Oi herra jumalaa. Katon nyt. Sieltäkö se menee? Hyi olkoon. Vihu Veimelkka taitaa olla 97 totskoa. Joo. Noi on kyllä siis vitsi. Joku kaunis päivä, kun saatais NR, missä ei ole mitään tommosia, niin olisi kyllä kaunista. Nollaa kulmasta vaan pystyt painaa tosta noin. Mut noikin on semmonen, että tiiäks, kun ei oo ihan hirveästi pelannut, niin ei oo niinku tiedosta noita. Nyt mä oon ite pelannut veskarin maskissa. Tääkin on tässä vetäytymässä, toi viiva aukeaa enemmän ja enemmän. Taas mä johan kahdella ja sitten yhdessä vaiheessa pelitasoihin. Fokusta. Mulla ei oo vaan niinku... Ei pysty antaa virhemarginaalia yhtään vihuille. Tää on jengi. Hissä. Ykkösketju. Mulla on monta kertaa näissä champseissa sillä, että mä oon johtanut kahdella ja sit vihu tullut tasoihin. Mut se just kertoo tästä mun puolustuksesta. Eipä nyt räppi vaikuttanut alun perusteella. Tai no en mä tiedä, nollakulmaveto ja viivaveto, että ei nyt saa liikaa niinku noita. Nyt on hyvin huongi alle. Jos toi olisi mennyt sisään, niin mä olisin oikeesti räjähtänyt. Hyvä Neitjas, come on. Siis Neitjasia pitää saada enemmän kentälle. Toi kakkoskenttä on ihan, siis toi on unelma. Hageli on vähän tossa ehkä riippakivi ton Hoven ja ton Neitjasin kans, mut toi Neitjas kyllä. Mun nopein pelaaja käy hyvällä prossalla. Tota ei pitäisi olla kentällä. Mut toskin 1v1 tilanne. Sä pelaat ns niinku täydellisesti mitä hokis pelataan. Pelaat niinku vihun pieneen kulmaan. Mut sit kun tässä nähdessä sekin on niin vaarallinen tontti, että... Taves. Kopita. Ja Tavesille hienoa. Kamo. Ja ykkösketju. Ei, kaveri tuli 2 maalin takaa takaisin ja me annetaan lisää. Sä tuu
Sillä viululla! Sä tuu sillä viululla! Vai 2 ykköseksi? Ei, kyllä mä... Vai mitä chatti on mieltä? En mä tiedä. Kyllä mä koen, että toi mun ykköskättä kuitenkin ollut. Toi Nazar Kopitar Taves. Nyt oikeesti on se eniten tehoja. Joka ikinen äijä nyt! Joka ikinen äijä! Perkele! Moi on kipeä. Paljon paranemisia sinne. Katon ihan kohta, kun saa vaan paineen purettua tästä näin. Iso kiitos kans lahjoituksesta. Otetaan Carbonell ja Weber. Carbonell. Heitetään Herttä. Ja siellä on Auston Matthews. Kiekko häkkii nyt Matthews. Nyt ei yhtään neppailla. Hei nyt. Mulla on ollut näitä pelejä, missä mä johan parilla, sitten mulla on paikkoja, mä en tee ja kaveri tulee. Niin nyt ihan 100 lasit nyt painetaan huurosta. Kiekko häkkii. Nice. Ja Hyssäri. Hieno haku. Mika Siuko. Iso kiitos 12,50 sentistä. Come on Mika. Ja tosiaan paranemisia siinä. Toivottavasti ei ole mitään liian vakavaa. Mullakin oli tässä vähän tai oli tässä flunssaa pari viikkoa sitten, mutta se on onneksi mennyt ohi. Itse asiassa enemmänkin kuin pari viikkoa sitten. Hifki Jokerit maksaa 75 € vissiin. Jep. Jos joskus tulisi paluu vanhempiin NR:ihin ja FIFOihin siinä mielessä, että periaatteessa joskus 19 vuoden peleissä vetää koko vuoden peruskultajengellä, niin olisi aika mukava. Siis, tässä on pari juttua. Silloin kun mä olin NS parhaimmillaan, niin mähän pystyin normikultajengelläkin varmaan voittaa joku 17 peliä. About niinku champseissa. Totta kai se johtui siitä, että mä olin itse parempi verrattuna muihin. Ja sit mutta vaikka mä sanon ton, niin samaan aikaan täytyy sanoa, että mä en usko, että tässä pelissä kukaan pystyisi voittaa 17 peliä normikultajengellä. Koska toi on jotenkin niin paljon isommat noi nopeuserot, mitä oli silloin. Ja niin paljon enemmän suorahanatusta. Silloin aikoinaan se ei toiminut samalla lailla, niin sillä ei niin paljon merkitystä ollut, vaikka sulla oli vähän huonompia äijä. Tuntuu, että nyt, vaikka mulla on ollut nämä champsit semmosia pakkeja olla 92-93 nopeus, niin ei ne vaan perkele pysy perässä noissa. Tästä tietysti. Vastahan noin. Kato Tavesin. Ei. Ja Mikin. Meillä on ala. Kato, tätä mä just meinaan. Mulla on 95 tots pelaa ja silti Mikitä tulee tommosella nopeuserolla. Ei voi mennä. Mut hyvin sai huomioon vielä pelastettu. Ja no. Eteen. Ja sit just noin viiva one-timerit ja kaikki. Tässä on ns niin helppoja tapoja tehdä maali, että se on huono. Iso. Onko sulla allergiat? Mulla ei oo, mä en oo ite allerginen mihinkään. Se on kyllä täytyy kiittää, että senkaan on käynyt kyllä tuuri. Tuuria allergioita ei oo. Eipä oo Oonallakaan. Toivottavasti ei tuu muksullekaan. Oonalla on kissa-allergia. Mä oon aina epäillyt sitä, kun mä oon luullut, että se on Oonan tapa päästä eroon niin sillä, että mä haluan kissoja. Koska mä halusin kissoja meillä ja sit Oona aina heittää se, että se on allerginen. Mä vaan aina vähän kyseenalaistan sitä. Ja nyt taas fokus tähän peliin menee. Rupee puhukkiin. Tekeekö tää kaveri muuta kuin vetää tuolta nollakulmasta tuolta niinku rystyt ja... Mitä helvettiä. Oi. Browse. Syvä vaan. Noin, syvän kautta. Ja Carbonell. Heräähän se pasta Carbonellkin tähän päivään. Kultakortit oli ennen korkeimpia. No ei ne 19 mun mielestä enää vielä ollut, vai oliko? En muista. Mä muistan, mä pelasin sillä mun GVC-jengillä silloin. Sehän näkyy mun englanninkieliseltä YouTube-kanavalta. Silloin mä olin varmaan niinku pelillisesti. Se oli ihan EM-kisojen jälkeen. Se oli aika lähellä niinku mun parasta. Niin. Voitin 18 tai 17 peliä silloin. NHL 24. Siinä jengissä oli niinku pari yli 90, mutta se oli muuten semmonen normi kultatason joukku. Ja Carbonell, anaa vaan. Mut me voitetaan nytkin se 18. Rupee olemaan confidence, tästä 10 pelin voittoputki. Noniin. Ja Carbonell, olisiko samaa vaihtoa pari? Miten Kertula menee? Kertula menee hyvin. Ei mitään, Kerttu on onnellinen.
Kerttu menee hoitoon juhannukseksi. Mä oon Espanjassa ja Oonakaan ei oo kämpillä. Noniin. Mitäs me kehitellään? Ei vitsi, kostautuuko tässä pelissä vielä hakee jotain Natsuki? Ei saa takki aueta oikeesti 3 johossa. Perkelee. Oli ylimielinen haku. Hieno ruutuu. Ei Jukko. Ja Josi. Anna vaan Josi. Josilla on hyvä jalka. Josilla on ihan nopeampi pakki. Ja näköjään vedetään ihan levy. Nyt tarvitaan vaihto. Oho, hakee vaihtovilkku. Swayman, älä sekoile. Älä sekoile. Laita se Natures ykköseen. Joo, mut sit menee ketjukemia. Toi mun ykköskenttä saa +5 kykypistettä ja kakkoskenttä +8. Ne kykypisteet on kuitenkin aika tärkeä. Niin, kaveri on tehnyt 1 maalin nollakulmasta ja 2 maalia viivasta, niin no joo. Ei mitään. Ihan ok tuntuneet puolustanut. Siis noi on myös semmosia kuteja, mitkä vaan pitää niinku antaa. Miten sä lähdet niinku puolustaa tota? Niinku en mä tiedä. Mä vaan luotan, että mun veska saa noin kiinni. En mä lähde ottaa noit, kun sit toi maali edustaa auki. Katsotaan kostautuuko. Mitä luulette chatti? Kostautuuko mun ylimielinen rankkari myöhemmin? Nyt mä oon aika lisä. Siellä on kaverilla tulossa täyspaine päällä. Okei, katkaistaan momentum nyt. Ei se mitään kostaudu. Me laitetaan kiekko maaliin. Ja Lakombe. Hanaa vaan. Aika hyvin pisi Pate mukaan. Ei saatu pidetty. Kakkosketju. Laitan Neitsasi kehi. Noin. Joo, samaa mieltä. Vihulla on hienot paidat ja hieno paita ja logo kyllä. Samaa mieltä. Nyt on Neitsas pakissa taas. Vitsi, se on jotenkin niin nopea. Se voittaa aina noi pakit noihin selustoihin. Toi on just se, mitä niinku vihun pelaajat tekee koko aika mulla. Se on jotenkin tosi hyvin pelattua tuolle Neitsasille niinku jatkuvalla syötöllä tonne noin. Olisiko viivan kautta? Sidot. No, mikäs täällä? Hakee vaihtovilppi. No niin, ykkösketju. Eki ala pelaa. No mitä, mulla on 5 maalia 25 minuuttia. Mitä sä haluut multa? Olisiko viereen vaan? Hieno puolustus. Just näin. Ja Nasarilla. Anaa vaan Nasar. Se on pakis. Kopitar. Ansei Kopitar. Kyllä jos sä juutut siis, toi on niin varma maali, kun sä juutut maalin taakse. Ja sit sä saat vaan tilaa tohon keskelle. Ja ykkös-kakkosketju. Voispa peluttaa niinku joka toista vaihtoa, teeksä näitä äijiä. Elämä hymyilis. Hyvä on. Ja home. Mä en tiedä, pitäisikö munkin käyttää enemmän. Ja Neitsas. Kattokaa kuinka nopea se on. Huhhuh. Mietin tos kun... Mietin, että pitäisikö munkin käyttää enemmän noita viiva on näin. Virta ja L2 ballettitanssit takaisin. Siinä oli fiilistä. No, se oli hauska peli se 19. Virtakin lopetti sitten. Virta on kyllä. Mitäkö Supervirralle kuuluu? Tietääkö kuka? Oli ennen Suomen isompia striimaajia. Pelas N1 kanssa. Oli EM-kisassa top 8 pari kertaa. Toi ja Lakombe. Lakombe on kyllä ihana, mutta mun rupes lagaa nyt tää peli ihan sikana. Mistä tää johtuu? Kuka siinä netissä on? Ei tuu. No niin, 7 maalia 2 erää. Mut me ollaan ainakin päästy 7 maalia näissä champsissa, niin nothing is over. Hyvä katso. Puolesta kentästä. Neitsäs aivan liekeisen yleisö buua. Jo kotiyleisö ei oo Siis mitä helvettiä? Tää on tiiäksä vähän ikävä kyllä. Tää on mun netistä, kun me ollaan Onpa outoa.
kun lives ollaan. Mistä tää johtuu? Nyt en kyllä tiedä. Rauhoittuisko? Joo, ei nyt isoja piikkejä ei mielellään niinku ottais. Mulla on täällä vähän, no mulla on kuitu, mutta se kuitu tulee niin kaukaa, niin sit se tulee tommosella 5G-mokkulalla mulla sisään tohon koneeseen. Toi on vähän tommonen pätkivä toi yhteys. Vai onkohan mun pleikkari siirtynyt wifiin? Sekin voi muuten olla. Katsotaan. Koska eilen oli nimittäin ihan samanlaista. Ja silloin se oli wifissä kiinni. Jano. Ja Nazar. Nazarilla riittää. No ei pari. Katso. Millä jalalla keilvakaan? Siis ei herran jumala. Nazar on askelee edellä ja Makari vaan tulee sieltä. Kyllä toi Nazarikin aika nopea on. Ei näköjään tarpeeksi nopea. Nyt menee nollakulmaan. Kato, nyt mä osasin puolustaa se. Sieltäkin pitää puolustaa. Ja no, nyt oli nätti ja Nazari vedetään aivan levyksi. Jes, meillä on toi. Swayman. Kiekko ja Nazar. Nyt menee Tavesi ohi, ei mitään jalkaa. Sitten kun ei jalkaa, pelataan syötön kautta. Menkääs nyt ykkönen penkille, hei. Te ootte ollut 5 minuutin vaihto tähän näin. Swayman, haluuks sä pelaa siellä maalissa jatkossa? Herran jumala. Hyvä. Vitsi, kaveri on niputtanut mua tässä näin. Tuomo Ruutu, pää ylös. Onko Neitses siellä? Kattokaa Neitses, kun se lähtee. Kattokaa nyt! Tää on ihan käsittämätön toi Neitses. Oho. Mistä mä saan lisää ne? Kato, meneekö nollakulmaan taas? Ei sentään, nyt oli hyvä. Ja Neitses. Vähän huono jalka, mutta... Ilman energiaa sen sentään liivi. Sen paremmin. Heitäs lähtö tonne. Ja Neitses. Mut hyvä on, meillä on 5 maalin johto tässä 11 minuuttia kellosta. Ei pitäis olla hätiä mitiin. Me ollaan kombee. 3. kenttä. Lätti. Ja mennä. Herttä. Kordi. Heitetään syvä. Mitä Knice keksi? Eipä liikaa. Pitää tsekkaa ensin playkalta. Joo, ei kyllä. No, Wifillä ei oo kiva pelaa. Mut mä kyllä laitan sen liveä, ei se nyt pitäis. Tehdään se joku hieno maa. Olis ollut komea. Noniin, ja ylimielisyys kostautuu. Menee nollakulmaan vetää. Ei sentään. Joo, luotetaan, että Veska... Mä jään blogille vaan tähän. Sitten noi viivavedot on niinku ihan helvetin kovia tässä pelissä. On kyllä siis se määrä niinkun... Määrä asioita, mitä sun pitää puolustaa tässä pelissä, on jotenkin niinku ihan käsittämätön. Sulla on viivavedot, sulla on noin suorahanat, sulla on kaikki noi poikkarit, sulla on ranteet tästä keskeltä. Sulla on nollakulma, jotkut niinku heitot tuolta. Ei ihme, että tulee maaleja nimittäin. Taitaa olla kaikilla vähän niinku sama juttu. Ja Matthews. Nyt on kiire. Onneksi Matthewsilla on jalka. Mä luistelen valmiiksi tänne omiin. Ei voi mennä. Mä en oo ihan ollut vakuuttunut tosta Swaymanista. Mä en tiedä, pitäisikö ensi peli vaihtaa veskari. Mulla oli kuitenkin 10 tonnia. Mä olisin melkein joku 2 metrin mörön sinne. Ne on aina NRissä hyviä. Hyvä Swayman. Nyt oli iso koppi. Saatiin pois alueelta, se on tärkeä. Vihu laittaa hirveitä painetta. Ei tuu. Voisiko kopita? Nice. Anse. Anna sille. Ei. Minuutti 30. Et heis. Jonathan hoita. Pois alueelta vaan. Olisiko Nazarilla? Tää kaveri on puolestaan jotenkin paremmin kuin tää rynnin. Pääsy vaikeammin tonne alueelle. Mut tosta kyllä pääsis kerrankin, niin se olisi hyvä. Ja kattokaa sitä Lakombe. Pahas mies paikalle. Mitä keksi? Oi, mikä maali. Oli kaunis. Etkä sä tuu sillä viululla vielä!
Mikä taidon näyte? Ei jumalauta. Siis miten toskin on yksi juttu, mitä EA pitäisi hiffaa. Miten niinku tommonen maali olisi mahdollista? Siis noi irtokiekkojen haltuun otettu yli omilta pelaajat. Ei noista pitäisi tulla maaleja. Noniin, ja Neitses. Kattokaa nyt tätä. Ihan käsittämätön kaveri. Pääsee ite rankkariin. Nyt voi muuten nyt voi tehdäkin jotain. Mitäs me keksitään? Ai että! Nyt keksi hyvä. Ei vitti sanoa, jos Vihu kuuntelee. Se ei mene ikinä maali, jos Vihu tietää, mitä tulee. Noniin. Come on, Neitses. Sä oot ollut meidän yksi MVPstä tästä näin. Mä heitän aina ton perus. Nyt tulee Ville. Onko Superman? Ei vitsi, näyttäkö? Aika hyvin muuten saatiin tohon noin. Ei vaan lähtenyt se kuti. Ihan täydellinen ajoitus oli. Kiekko aivan mailan päässä. Ja, ei se ollut sairas. Noniin, 20 sekkaa jäljellä. Niin saadaan meidän rekordi 9 ja 2. Ja ruvetaan lähenee sitä, että noin puolet peleistä on voitu. Ainakin tässä Champsessa. Rupee jo siinä vaiheessa olla aika iloinen, kun Beni-hyppy ollaan selvitetty. Mutta siihen on matkaa vielä. Mutta tiedäkään, kuinka paljon mä pelkään korkeat paikkoja. Onko kiekko häkissä? Alright. Hei. Ei huono. 9-2. Ja vielä mennään. Live jatkuu. Se on näin suttiliveis kiva. Nää on vähän... Mun kaikki livet on kuitenkin aika lyhyitä. Nää on silleen aika... No Champsi-livethän on aika pitkiä, kun näitä pelejä on 20, niin pakko olla. Alright. Mitäs sitten? Mulla on se 10 000. Kuka me ostetaan chatti maaliin? Mua nyt ei kiinnosta ne kykypisteet, mitä ikinä. Kun mä saan vaan yhden sieltä muutenkin sieltä veskarilta. Kuka me ostetaan maaliin? Mitä luulette? Sögaard. No Sögaard voisi olla. Just mä haluaisin semmonen äijä, joka peittää. Tarvitaan peittoa niihin viivakuteihin. Ei mene se kilve ja räpylä yli. Hellebakko on hyvä kans. KP-kausi, katsotaan olisiko meillä jotain tavoitteita. Saatais vähän pakkoja, kortteja ja vaikka mitä. Jos se Hilli ei ollut hyvä, sekin on aika iso semmonen mörkölli. Yli 100-kilonen, mutta Hilli ei kyllä ikinä ollut NRS hyvä. Toi Hellebakki, mikä tulikin chattiin, niin Hellebakko on esim. Siitä hyvä, että se mun mielestä NRS-ana toimii. 92 Heroes Player. Kato, onko siinä? Mike Richter. 178 senttiä. Lopettaisi sitä pelin pelaamisen mieluummin, kun lähtäisi ton pönttöön. Yksi satunnainen 92 kokonaisuus pelaa. Tulisiko täältä joku veskari? Richard Raquel. Kapteenikortti. Silovs. Liian lyhyt. Rinne voisi olla. Bobikin on liian lyhyt. Ei, nyt tarvitaan koko. Size matters with goalies. No niin, katsotaan. Ja katsotaan, mennään vaan nöyrästi tälleen. Pelipaikka, veskari, eikö niin? Sitten me laitetaan ostan nyt haarukka 10 000. Ja katsotaan mitä meille tarjottaisiin. Täällä on Cam Ward ja veskarin kokonaisuudellakaan ei ole ikinä niin isoa merkitystä ollut, mutta katsotaan vaikka 87 plussa. Kyllä se on tärkeää vaan, että se on niin iso mörkölli. Harmi kun koko ei voi niin etsiä. No tossa olisi 92 Hellebak. Se on aika... Täällä olisi tää Sögaardi. Siis 201 pitkä. Otetaanko Sögaardi, hei? Se oli mulla kerran noissa MMS-kapoissa kanssa. Hutiskarsinnoissa suoritti. Mä otan Sögaardi. Iso... 201 CM. Ei paljon isompaa kaveria kyllä löydy. 7,9 tonnia. Jes. Sögaard on loistava. Ben Bishop. Onko Bishop tässä matsa? Bishop oli aikoinaan se, millään muulla kukaan ei ikinä pelannutkaan kuin Ben Bishopilla. Joo, Bishop oli hullu. Noniin. Siitä mennään. Eli veskarit nyt, joo ei Sveiman Hilli, kumpikaan ei ole kyllä vakuuttanut. Sveiman oli vähän parempi. Molemmat otti isoja ajoittain, mutta semmoista niinku tasasta tekemistä ei ollut. Ja nyt mä saan Team of the Weekia. Mä saan joku Team of the Week boostin tästä mielestäni. No tästäkin tuli +3 KP. Mitä ihmettä? Hilli Sögaard +3 KP. Noniin, no tää oli ihan sairas. Kato, onko sulla se wifi? Totta. Hyvä kun sanoit. Nyt oli muuten loistava muikkari.
Se on nimittäin aika iso ero, onko se vai ei. Jes, eli mä sain 2 KP lisää. Mihin me laitetaan 2? Kuka tarvis 2 lisää jotakin? Oisko raketti, ohjus, nopea veto, lavasta lapaan. Eliittihuistelija. Joo, otetaan eliittiluistelija Haagelille. Toi kuulostaa kivalta. Yes sir. Noniin, joukkue on valmiina pelaamaan. Ja nyt vaan se netti sitten. Ei olla missään... Kato kun mä oon wifis kiinni. Jos mä oon wifis kiinni, niin sit Oona on ladannut tuolla jotain... TV-sarjoja. Kiinteä LAN. On kiinteä yhteys. No niin, 5G Mokkula. Peliä! Yes sir, yes sir. On kyllä pitkiä prosesseja nää champsit. Siis champsit... Onks champsit teidän mielestä liian pitkät? On tää aina ollut 20, mutta mitä enemmän ikää on tullut, mitä vähemmän aikaa on kulunut, niin sitä enemmän tuntuu, että tää 20 peliä on kyllä. Tää on hikinen setti. Pitäis olla 15 peliä. Niin eikö se Fifas tyyli ole 15 nykyään? Eikö se Fifas laitettu? Tai Fifas tyyli pudotettiin jostain 30-20, mutta Fifas on lyhyempiä ne pelit muutenkin. Ei ole liian pitkät. Niin, mun mielestä 15 peliä on aika täydellinen. Kyllähän tässä pitääkin tulla niitä erotteluja justiin. Kyllä tässä pitääkin tulla erotteluja, että ei tule niinku helposti se maksimi ja näin. Mut se on oikeasti niinku, se on keskimäärin joku 8 tuntia, mitä siihen 20 peliin menee. About. Mitä enemmän voitat, niin sen enemmän todennäköisesti menee aikaa. Kuin vaikeampi. 20 peliä fine, mutta en kyllä itse jaksa pelaa kokonaan. Niin, jep. Mutta kyllä sekin on sitten totta, että sit se on siistiä, kun siellä on vaan joka viikko niinku 1-2 maailmassa, joka voittaa sen 20 peliä, tiiäksä. Ja jos olisi 15, niin sittenhän niitä olisi paljon enemmän. Fifas 15. Ai jaa, okei. Fifas oli joskus 40. Joo, mä muistan. Muistan kyllä. Eikö Fifas ollut 30? Onko se mukaan 40kin ollut? Joo, NRissä on aina ollut tää 20. Dominointi. Nyt on tuttu mies. 9-2 rekordilla mennään. Money Talks. Ei kuulosta hyvältä joukkueen nimeltä. Jos raha puhuu. Ei saa raha puhua. Noniin, let's go. Mennään. Lisää tuu. Joka peli on uusi peli. Siinä päivän viisaudet. Raisaippa. Ei tuu kulmasta. Kulma kiinni. Ja Mats Sögaardin eka veto. Tosta etukulmasta, siis tosta voi painaa kyllä. Tosta voi painaa ihan käsittämättömällä prosentilla jotenkin. Katsotaan nyt. Draisaitl laidasta. Siis. Niin. Sieltä se vaan pöksyistä sujahtaa. Nyt oli huono mahdollinen startti pelille. Ei mitään. Mut meidän hyökkäys on ollut mintis. Tehty 4 maalia joka päivä. Tiedetään, että tehdään maaleja. Yhdellä maalilla ei voida kyllä tässä pelissä peliä. Se on aivan varma. Miten ei uponnut? Olipa hyvä haastoo. Se oli 1-1 lähellä jo. Ja nyt vaan hereilomis. Näin, ja Huangi. Hanaa vaan. Heissä. Onko takas Huangille? Ja Putin ja Nazar tolpas. Nyt on ollut viihdyttävä pelistartti. Nice. Ja kakkosketju. Kopitar aivan hapoilla. Hyvä. Neitsäs. Me afkassiin. Niin nyt jotenkin. Jäädy ihan täysin, kun tuo Neitsäs pusee. Ei tuu. Just näin. Hieno puolustus. Se on hove. Kiekko liik. Ja nyt on Neitsäs. Nyt Hana. Kato, tää on Kattokaa nyt tätä miestä. Meidän syöttää. Hei, estäminen! Mitä helvettiä? Täällä taklataan vastaniittiin. Mulla on takis vaan. Hyvä Sögaard. Just näin, Veskarilla on etune. Opit ensimmäisestä. Tää on mun kamuosaate. Oi. No, yrittää nostaa. Ja kolmas ketju. Alston Matthewsin johdolla.
Pikku pakki sinne ja ylös. Hyvä. Ei oo paitsi. Nyt mennään varrilta kattoo he. Dumari. Hyvä kuullut monikin. Teetkö 18 vai 2? No. 9 peliä putkeen he. 9 peliä putkeen. Uskotaan siihen tarinaan. Ei saa löysää, ei saa yhtään antaa löysää. Siimaa mitään. No, tällä kertaa nyt... Ai. No, ei mit. Nelosketju. Surkea startti. Paikkoja taas oli, en oo tehnyt, niin kaveri tekee. Ei Sögariltakaan paras partti ollut, mutta maaliedosta pääsi ton maalin hakkaan, ei siinä ollut mitään. Sekamaali jää vähän kismettä. No mitä ihmettä, täydellinen spinaria jää vaan. En mä voi pelaa tällä vetäytymällä oikeesti. Mua ahistaa ihan liikaa, jos vihu tolleen pystyy pyöriin ihan vapaasti. Mä pelaan mieluummin aggressiivisesti, ehkä saa ite enemmän kiekkoa. Joo, voin päästä enemmän maaleikin, mutta sit mulla on itelläkin enemmän chanceja tehdä. Tää tuntuu vaan siltä, että mä venaan, että vihu tekee, tiiäks. Siis toi ei saa kyllä ikinä mennä. Suora veto viivasta. Ei jumalauta. No niin, trappi helvettiin. Nyt loppuu tää oottelu. Ja aika lisä. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Ai. Joo, ei. Nyt porrastus takaisin. Pitää vaan väkisin pystyä olemaan aggressiivisempi omissa. Soi muuten liikaa. Soi muuten väkisinkin liikaa. Niin mieluummin tässä viivalla kato, noin vaan yrittää ottaa se kiekon ja saada itse se kiekko tehdä nyt maaleen. Eikä venetä kun vihu pyörii ja sitten tekee joku 10 maalia. Ilman, että mä sais kiekkoa. En mitä kerkeä tänne. Hyvä se on guard, nyt oli se. Noniin, homma haltuun nyt. Kakkosketju. Ja Neitsis. Noniin, no ei, nyt on peli sekas. Hyvä. Ja Hana. Hana vaan Neitsis. Ei oikein jalkaa. Hyvä HV, nyt oli hieno maali. Kamo! Maaleja tehdään. Is it time? It is time, boys. It is time. Hieno. Ja Hana. Kamo hertta. Ei vitsi. Etukulmaa. Hyvä. Passive guard. Se kolmas kenttä. Mennään. Hanaa vaan. Nyt mennään back and forttiin taas. Siis mun piti ottaa Matthewsille sen toiseen altaan, niin menee hakee tonne oikealle. Hyvä on Clarkki. Hyvä. Kato, nyt on vähän aggressiivisempaa, niin ainakaan ihan tolleen viivasta pääse kävelemään vaan. No, ei mitään. Come on, Gordy. Sitten mennään. Pikku muuvilla. Ja viivan kautta. Huangi. Anna mennä vaan. Viivasta ne maalit tehdään. Se on nähty. Munkin pitää käyttää viivaa enemmän. Kakkosketju. Kakkosketju. Noniin, oisko alas? Hyvä. Ja Gordon. Haageli. Ei saa haltuun. Hyvä vaan. Neitsis. Viiva. Oisko Weberikin? Vitsi kun Weberit lähtis. No, ei mitään. Se oli kyllä surkea erä. Ei jotenkin lähtenyt missään vaiheessa. Ei hyökkäyskään ollut mikään niin erikoinen. Kannattaa tuolle maalivahille laittaa niitä X-Factoreita päälle. Itse huomannut ainakin, että tekee pärjää vähän paremmin. Onko se siitä kiinni? Veskarille X-Factoreita. Noniin. Ja Hana. Nyt on kopitar, kamo. Ja kun me tehdään niitä maaleja, annetaan kaverille 3 eteen, otetaan se aikalisä ja sit tulla.
Tehdään joka pelissä maaleja. Ei, noniin, come on. Halutaan tää tänään. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Hyvä Huangi. Hyvä Huangi. Anaa vaan. Ja Heissi. Lätty vaan. Ja nyt se oli hyvä yritys. Hieno. Ja myllypyöri. Ja myllypyöri. Vastaan laga. Vitsi mun ärsyttää toi lagi. Mä ihan kohta huudan Oonalle pois sit netistä. Ja Tavesi. Jonathan Taves. Kaverilla Sveiman maalis. Kaikki menee Sveimanille. Hei, hei. Nähdään seuraavassa livessä. Moro Veeti. Vielä yksi. Jep, peli pitää saada tasoihin. Oisko paine? Mä lustelen Neitsasilla nyt alas. Käytetään Neitsasia puolustuspäähän. Kato nyt. Se on tonnekin maestri. Ei se voi mennä vaan siitä. Joo, Pidetään. Ei anneta ilmasta. Tulisiko joskus jääkiekko-blogeja Oonan kanssa? Jos me Oonan kanssa päästään matsiin. Nyt on tietenkin vaikeampaa kuin on Muksu. Niin. Yleensä silloin kun Muksu saadaan jokin hoitoon, niin sitten me ollaan treffi-illassa. Ja se on usein jotain muuta kuin lätkää. Ei koko elämä voi pelkkää lätkää. Matthewsille. Yes. Hieno. Älä nyt viitti. Carbonaa taistele. Ei voi tulla. Hyvä. Hyvä Weber. Ja Carbonaa. Sinne Matthewsille vaan lätty. Ja takas. Hieno peli. Terve. Ja kolmoskenttä herää. Matthews. Meidän äijii. 3-0 noustaa. Siis tässä pelissä ei noi johoilla ei tee niinku yhtään mitään oikeesti. No vaan kuka tekee paremmin paikoista maalit. Noniin. Ja kumpi puolustaa paremmin. Se oli kyllä hyvin paljon 2-1. Ei kun taas piti mennä Tavesille. Toi on ihan super raskas, kun yrität laittaa toiseen altoon ja sitten menee tonne nurkkaan. Taves. Hieno, nyt pelataan pienessä tilassa näpistiin. Ja takis. Just jäi. Hieno Lacombe. Ihana Lacombe, come on. Siis Huang Lacombe. Tässä on huikeeta äijää. Sinne lait ja Neitsas on irti. No miten se sai kiinni? Se on häkis. Vitsi kun olisi ollut joku muu toi Haageli. Haagelin tilallekin voi se kakkosen hommaa jonkun, jos sais vaan. Noniin, Neitsas. Myllypyöri sinne hoven kautta. Ja Neitsasille. Neitsas! Come on! Tuu vaan Neitsas tänne antaa sitä vantaa. Tää vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Iso kuti. Mennään. Pelaaksena tämän jälkeen? Juu. Peliä. Hyvä flow päällä. 0-3. Pikku Tami aika lisä ja 4-3 taulus. Perkelee. Noi on pahoin oikeesti noin aloituksen jälkeen. Siis jos mä saisin noin mun pakit niinku lähteä tuolta 2 metriä taempaan näissä aloituksissa, niin olisi ihan kiva. Uh-oh. Nyt vihulta taas momentti. Viiva. Hyvä blokki, Ruutu. Ja Ruutu vedetään aivan levyksi. Ja Weber. Lähden nostamaan Weber. Yksi vaan. Shea Weber! No millä torjunnalla? Nyt tuli Shea Weber pikkulanteella. Nyt tarvii 3. parille. Mikä matsi on ollut. Tänään on ollut kyllä viihdyttävää hoki. Olisiko alas vaan? Ei kun siitä. Ei tuu sieltä. Nyt oltiin herää. Nasar, kanava. Hyvällä maltilla. Ja nyt siihen etukylässä. Ei vitsi. Olisi voinut vetää ekas, siinä oli vaan paljon äijiä edessä. Hyvää puolustusta. Kakkosketju. Ei helvetti, kun mä nyt... Onneksi ei sulettu tota. Siinä oli kyllä Hazardin lähellä. No niin, Neitsas välistä vaan.
Toi on käsittämätön toi Neitsasin vauhti. Toi kiihtymys nimenomaan. Oho, miten se sai veivattua? Ei voi mennä nyt se joka. Hanaa vaan Neitsas, hanaa vaan, pyörätä. Mä en syötä Hovelle, mä menen ite vaan. Siis mä en oikeesti halua syöttää, kun mulla on toi Neitsas. Siis toi on ihan käsittämätön. Näettekö te millä jalalla toi tulee joka kerta? Alright. 4-4. Tiukkaa on. 90 syöttöprosentti. Hyvä syöttöprosentti kyllä. Noniin. Lisää vaan. Meillä oli hyvä vaihe toi toka erä. Toka erä startti. Tultiin hyvin 3 maalin takaa. Tiukkaa vaan, tiukkaa vaan. Me tuu ilmaiseksi. Hieno. Mennään saa. Hanaa vaan. Et on Neitsas, mutta on sulkin jalka. Hieno! Hanaa vaan! Hanaa vaan! Ja Chicago duo. Neisar syöttää ja Jonathan Taves tekee. Tärkeä maali, boys. Ykkösketju. Siinä kaveri odottaa, kun maailma tekee liikkeen, ja sit lähtee sellainen kuitenkin, että oksat pois. No niin, ja Neitsas kakkosketjusta. Come on, Neitsas, come on. Siis mä katon pelkkää Neitsasia oikeastaan tässä keskialueella. Toi ihan käsittämätön toi vauhti. Nyt olisi pitänyt olla enemmän malttia kyllä. Hieno Huangi. Hieno Huangi. Millä mailalla? No ei saa sitä siitä. Huhhuh. Olipa hyvä haku muut. Ovella. 3. kenttä. Huangi. Nyt Matthews one-timer, ei kun me otetaan maltti nyt vaan. Herttel, pidä! Noniin, okei, nyt mylly pyörii vaan. Hieno, ja Matthews räpille. Ei kun joutuu ylireagoimaan vihu. Ja me tullaan uudestaan. Me tullaan uudestaan sille räpille, ei kun feikataan taas. Onko Matthews ihan ylivoimainen tänne kentille? Onko Matthews ihan ylivoimainen? Ei. Olipa hienoa. Pienesti jäi kiinni. Hieno. Ja sit ei vitsi. Ei voi kääntää, kun ei oo jalka. Pakko ottaa alas. Noniin, ykkösketju. Sinne Tavesin kautta vaan. Come on, Taves. Okei, nyt oli jäätyminen. Miksi mä en syötä tätä kiekkoa? Ja Lacombe. Vitsi, toi on isäntä. Kuka paikassa oli toi Lacombe tänään? Tai siitä asti kun hommattiin. Kamo Kopitar, hyvä. Ja päälle vaan. Nyt vois mennä kyllä omiin. Omiin. Pitää olla herää. Oli hyvin pelattu. Hyvin kyllä vihu hakee. 9 minuuttia kellossa. Maaliin jo. Gordie Howe. Gordie! Ei! Siitä kämmenrystä. Hieno! Nyt oli ihan täydellinen luku. Menneitsessä. Häkissä! Millä maltilla Haageli? Mä oon moittinut Haageli. Se on vähän riippakivi tossa kakkoskentässä. Siis Hove ja Neisas on kantanut sitä ihan täysin, mutta nyt oli loistava. Mä laitoin se siihen sen takia, kun sillä on 94 nopeus. Mutta se menettää joka kerta kiekko, eikä ole tehnyt kyllä tässä livessä maaleista, mutta paikoista maaleja. Nyt oli kyllä iso maali. Nice. Kanava. Hieno! Ja Tuomo Ruutu. Head and shoulders ei laita. Kirva. Omi. Ei päästetä. Nyt on loistavaa toi keskialue. Hieno, Josi. Ja Matthews, takaviisto. Hyvä. Ja tiivis trap, 4 minuuttia. 2 maalia ei oo mitään tässä pelissä, se on nähty jo. Hyvä. Ja Huangi, vitsi sä oot isäntä, millä jalalla se tulee sieltä nyt herttävänä. Joo, hyvä vaan. Nyt ei saa menettää.
Hieno. Ja syvä. Nyt oli aika klutsi kyllä toi sidonta tonne. Taistele Matthews. Lakombe, tää on sunkia. Se on maalissa. Iso Sögaard. Terve. Nyt on Sögaardit pari iso. Laitan neloskenttä. Neloskenttä on Fressel. Neloskenttä pelasi äsken hyvä vaihe. Mä luotan nelosen. Jalkaa kyllä ei oo. Se on tossa nelosen suona, kun nää on hitaampia kuin kaveri ykkönen, vaikka on vihreän. Joo, Sveiman pitää pelissä mukana vielä. Ei se mitään. Noniin, come on boys. Hoidetaan. Tärkeä aloitus. Hieno. No joo, ei mun periaatteessa tarvitse yrittää maalia enää. – 40 sekuntia. Meillä on laitakin. Ei tuu sieltä. Viiva. Hyvä. Ai että. Siis vikat 2 erää tästä pelistä oli niinku paras puolustus näistä Champseissa. Ja Räpille. Käännetäänkö vielä? Ai. Nasariltakin loistava peli. Come on boys! Hei! 3-0 oltiin ekaserassa tappiolla. Oli kyllä hyvä nousu siitä. Tää oli kyllä mun paras peli ylipäätään, siis ton 3-0 jälkeen. Pysy hyvin peli hallussa. Ja siis varsinkin puolustus päässä niinku. Ei nyt ihan. Kyllä kaveri sai muutaman tontin. Sögaard otti kyllä jonkun ihan törkeä ison kopin. Kamo! Hyvä setti. Ja näin. 10-2. 10 voittoa. Kiitos Erik peleistä. Meidän pojasta ei tänään ollut vastusta. Valmennus uusiksi. Oliko Santeri siellä? Joo, hyvä peli oli. No siis siellä oli ekaa 10 valmistauduttu, hei, aika loistavasti, mutta siitä tapahtui jotain. Aukaisiko takki jopa? 18-2 täältä tulla. Niin, hei, 18-2 on mahdollinen. Voidaanko välttää Mitch Marnerin TikTok-profiililta? ei saa mennä asioiden edes. Peli kerrallaan nyt ihan oikeesti. Hei, harvoin kesken liven pitää käydä kusella, mutta nyt pitää kyllä käydä, koska tää on ollut sen verran pitkä live. Hei, vedetään 2 peliä vielä. 2 peliä vielä tähän live. 14 peliä, sit jää huomiselle loput. Se on hyvä, eikö niin? Sillä mennään. 12/20 matsia. Sit jää 6 peliä huomiselle. Se kuulostaa mun mielestä aika kivalta. Noniin, come on boys, mä laitan teille vähän tämmöstä taukon musaa. Laitetaanko täältä vähän jotain chilliä? Tosta noin. Chilliä musaa, kun mä menen kuselle. Mä voin täälläkin jutella teille hetki. Nyt menee kyllä mutella. Noniin. Yes sir. Nyt on striimaa ja hissimusa. Tää on kyllä just tämmönen. Peliä. Eki Hughes is back. Come on. Mitäs tänne chatti on tullut? Jos Kärpät tippuu mestikseen, ne pääsee sieltä heti pois, kun ne voittaa mestaruuden. Se olisi niin paljon kontenttia, jos joku iso jengi putoisi siitä B-liigaa. Et mitä sit tapahtuisi? Kyllä on muutama jengi, jolla on taloudellinen tilanne aika hyvä, mutta niinku, mitä jos joku Kärpät putoaa sinne? Et ei siellä niinku ihan liikaa, ei siellä montaa kautta pysty kyllä ainakaan olemaan.
Jokeritkin jonkun verran miinusta kuitenkin ottanut. Jaha! Dominointi uudestaan. Kaveri tulee revanssille. Nyt on kyllä vanhan liiton Streams Night. Ei mitään. Äsken kaveri otti 3-0 ja sitten me tultiin hakemaan voittoja. Revanssi. Ei mitään. Me ollaan valmiita. Hei, me ollaan valmiita. Bring something on the table. Noniin. Parempi alku nyt. Nyt me ollaan kotikentällä. Äsken oltiin vieraskentällä. Hieno. Ei että kun ei saa. Tuossa mielellä laittaa heti kakkoskenttä tähän. Ei, no itse asiassa ei laiteta. Ei laiteta vielä. Säästellään sitä Naturesia. Back to back henkeä, kyllä. Tämä ei ollut missään nimessä helppo peli kyllä äsken. Että... Ei se ollut takki auki, vaikka voittikin äsken. Hieno. Ja nyt oli hieno peli. Ja lakombe. Anna mennä vaan lakombe. Oisko pikku maltilla tonne Huangille? Okei, nyt liikettä täällä. Tarvitsisi vähän liikettä, hei. Maalin takaa. Noin, Kopitarille. Uudestaan Tavesille. Kopitarille. Vähän jotenkin oli staattista. Ja no. Nyt tää ei tulee aina noilla L2-moveilla, niin mulla on aika hyvin hallusta, mihin suuntaan se haluaa mennä myös. Blokki, hieno. Ja kakkosketju. Nyt on muuten paha. Onneksi mulla kerkäs äijät vaihtaa. Älä pompi. Onks Natures? Onko Natures? Tää on ihan käsittämätön. Toi on ihan käsittämätön. Mä voisin jos olisi hyökkäys täynnä noita, niin tekis oikeesti niinku 15 maalia pelissä. Ja toi on yksi äijä se laitti sille kiekon keskialueella. Toi on siis aivan käsittämätön. Ja toi saa vielä overallia niinku isommaksikin. Joku XP-pelaaja oikeesti tämmönen. Ja lisää. Tokaa nyt kun se vaan puskee tuolta. Ja takis. Siis toi on ihan sairas kaveri. Siis voidaanko peluttaa kakkoskenttää koko peliin? Kun ei tossa tarvii kun laittaa tuolle yhdellä jälle kiekko, niin se tekee mulle niinku kaiken täällä. Ja kakkoskenttä 2-0. Mut muistakaa, Vihu johti mua äsken 3-0 ja me sulettiin se, että nyt niinku... Nyt ei anneta tässä samaa niinku toiseen suuntaan. Sögaard on ollut iso. Vähän ei ollut vakuuttava se startti, mutta se eka erä viime pelissä. Ollut kyllä sen jälkeen. Matthews takaviisto. Ei. Maltti. Ja Carbonell. Ui vitsi, mä heitteli se etutolpan. Viivan kautta vaan. Hyvä. Ja sieltä toinen puoli. On kaunista. Hyvä. Ja Vihulla vaihto kesken. Ai että oli pienestä kiinni. Ota vakuuttava voitto tästä. Kyllä. Just näin. Ja Natures, mä tiedän, että Vihu pelkää, kun Natures astelee kentälle. Eihän toi ollut kauhean kiva. Niinku. Kauhean kiva voi vastustajalle olla, kun näkee kun se Natures liukuu. Mistä löydetään? Ja nyt mennään itse. Ei voi pelkästään kuitenkaan yhden ajan kautta. Ja Natures. Siellä se jää. Siitä kun olisi painunut etu yläseen, niin mulla olisi mennyt Martin Naturesin pelipaita tilauksen. Käsittämätön kaiffari. Noniin. Ja kakkosketju jatkuu. Laita. Jes, mä oon siellä. Oli luettu toi. Natures taistelee. Älä päästä. Keskelle. Hyvä. Hyvä Sögaard. Hyviä koppe. Ykkösketju. Jos Toronto pääsee ensi kaudella playoffeihin, niin tuleeko kisastudio? Ei. Toronto-peleissä tulee vaan reaktiot, mutta ei tule kisastudio. Totta kai jos ne jossain finaaleissa on, tai sitten, niin sitten mä voin heittää studioon. Ei normi-poffi-peleistä tule. Mut TikTok-reaktiot tulee Toronto-peleistä koko ensi vuoden, ihan runkosarjassa kanssa. Ei joka matsista, mutta kerran viikossa. Playoffeissa sit kaikki tuli tästä Maltti. Ja Taves. Ja takis. Hieno! Kamomilla Maltilla. Rupee syttyy tähän näin. Ja se ei vaatinut kuin 10 peliä. Oli hyvällä Maltilla Tavesilta. Pikku syöttö vielä haettiin tosta. Ai että kun menee kivasti sinne Kopitarille. Vakuuttava 5-0 autus Champseihin. Ai. Onnea. 20-0. Paljon
pelaat NRS suunnilleen päivässä? No eihän mä niinku enää. Voidaan katsoa mun tunnit tästä kohta. Nehän näkyy pleikkarilta. Päivässä, siis ennen näitä pelejä niin mä oon pelannut 1v1 ehkä niinku 2 viikkoa sitten viimeksi. Käytännössä kaikki mitä mä pelaan näkyy mun liveistä tai videoissa. Ennen vanhaan tuli pelattua varmaan pelillisesti 4-5 tuntia silloin kun kisailiturnauksissa. Nykyään paljon vähemmän. Ja tiedätkö sä munkin iso osa tunneista mitä mulla on tässä pelissä, ne on varmaan jossain franchise-modessa. Vitsi mä yritin ottaa. No, come on! Ja manuaali Maria. Hei mut nyt keskittyminen on väärissä asioissa. Fokus nyt tähän. Muistetaan, äsken Vihu johti 3-0. Tässä on guard ylös sieltä. Mikä koppi, herra jumala! Onks nyt ollaan löydetty, nyt ollaan löydetty veskari. Ja Neitschas. Miten se löytääkin? Siis... Miten sä voit pelaa tota äijää vastaan, herra jumala? Ja on se omissakin. Meneekö keskellä? Terve Mika Kortti. Katsotaan, eikö se täältä näy jostain? Täällä on se profiili. Trofit, eikö täältä näy tunnit? Eikö tästä näy tunnit? NHL26. Mitä ihmettä? Eikö se tuolta pitäisi näkyä? Mistä ne näkyy? Eikö tuolta pitäisi näkyä tunnit? Onko se profiili? Pelit. Tossa. Mulla on 564 tuntia pelattu tätä NRiä. Et ei kyllä niinku... Tää on kyllä vähiten niinku ihan kevyesti mitä mulla on ikinä ollut. Mutta on toikin silti iso määrä. Tosta on iso osa Viaprota ja franchise. Mitäs tosta mä... Ei tuu. Ja mennään. Hieno. Hänä. Onko ne iso? Taves. Mikä muuvi olis ollut? Ois ollut seksi. Mennään toiseen alta. Anse ei kopita. Mitä keksi? Anse. Okei, nyt toi. Fokus. Toi oli huono. No se on. Muuten hei, pikku sneak peek. Mä oon kuvaillut tosi pitkää videoprosessia mun toisella käyttäjällä. Siitä on tulossa jossain vaiheessa. Videosta varmaan loppukesästä. Sillä mä oon vähän pelaillut. Aha. Oh. Hieno. Noniin Hove, Hana avaa. Pääseekö Gordi? Ei ihan pääse. Onneksi on Haageli tuolla. Hyvä Neitchaska. Kattokaa nyt se on omissakin täällä. Mut joo, siis faktahan on, että tätä peliä niinku, eihän mä tätä silleen... Miten tätä peliä pitäisi pelata, niin eihän mä opetellut sitä niinku missään vaiheessa. Silleen niinku ns tämän pelin metaa. Mutta tässä NRS pärjää, siis mun mielestä NRS, kun sä oot oppinut se 1v1 joskus, niin sit sä vaan aina osaat sen niinku X-tasolla. Ei se niinku hävii mihinkään. Tietenkin tatsi voi olla hukasi näin, mutta se perus niinku peli. Mut sit semmoset pienet nyanssit, että mistä kiekko menee täsmälleen maaliin, tai miten täsmälleen pitää puolustaa, tai niinku tämmösiä. Kyllä mulla on niinku näissäkin champseissa, niin verrattuna ekoihin peleihin ja nyt, niin tuntuu ainakin, että ollaan niinku ihan eri tasolla. Positiivisesti. Hieno. Vitsi. Ja kuule, nyt. Meillä on Lakombe täällä. Ei päästä sitä. Hyvä. Lakombe on ollut kyllä lottovoitto meille. Miten se maksoi vaan 20 tonnia? Noniin, Hana Lakombe. Hana. Aivan käsittämätön kaiffari. Siitä olisi kyllä pitänyt laittaa kiekko maali. Oli aika auki. Easy vaan. Hienota ilmaisin. Ja Matthews. Spinorama. Hakee Spinorama passia.
Kuuli, ei mitään jalkaa. Nyt voidaan mennä päälle. Toi on hyvä, kun ei ole jalkaa, niin sitten ei tarvitse pelkää, että voi luistella ohi. 3-0 edelleen. Tässä ei se ihan liikaa tapahtunut. Okei, no mihin se syöttö menee? Nice. Ja Josi. Josi pitää. Eki, mikä on sun lemppari? Be a Pro Franchise Mode Hutti vai NH Slapshot? Ai lemppari? No franchises on kyllä franchise on niinku... Se on silleen nautinnolle. Ei tarvii niin paljon keskittyä koko ajan siihen pelaamiseen. Mä voin keskittyä managerointiin. Se on ollut kyllä kiva. Mä aina sanon, että 6v6, niinku pelillisesti sinne 6v6 on mun lemppareet kyllä. Niitä mä oon vaan pelannut tässä NRissä. Ohjaat omaa äijää ja sulla kaverit siinä. Hieno. Sekin olisi kyllä siistiä, jos Kontsa mielessä keksis niihin jotain. Jonkun kuulon muu kuin ne turnaukset. Larkki. Älä viitti, nyt oli huono. Joo, nyt oli ilmanen maali. Perkelee. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. 3-1. No, en päästä kaveripeliin mukaan. Tää on just tää, mistä mä puhuin. Äsken Vihu johti 3 ja Sulin. Nyt ei sama. Ja Weber. Mulla on takis. Toinen alta. Nyt ollaan liian passiivisena. Joo, just näin. Ei jäädä. Ei anneta Vihulle vaan ilmaiseksi pitää tuota kiekkoa. Nyt ei oo ketään missään. Onko kutia vielä? Ja Taves! Okei, 2 maalin johos erätauolle. Hyvä. Katoks Beast Fight tänään? Ai se on tänään! Ei hinkaapa. Ei kyllä kiinnosta. Ei kyllä ihan hirveesti kiinnosta. Jännä nähdä miten käy. Jännä nähdä oikeesti miten käy. En mä tiedä. Ei tiedä niinku yhtään. Polander painaa niin paljon enemmän, että mä niinku oletan, että se voittaa. Noniin, come on. Ei tiedä yhtään niinku nyrkkeilytasosta. Nyt takis. Hieno Sögaard. Kopitar keskelle vaan. Minne? Sanoin vielä, että Kopitaria. Siis ei kun siis siinä on aivan vapaana äijä keskellä, jolle mä yritän syöttää. Ja sit lähtee joku ihme automaattiläppy tonne taustalle. Oliks toi muuten se Lacombe ominaisuus? Ei helvetti. Toi oli muuten aivan kauhea. No, ei mitään. Hieno. Noniin, Neitsäs hanaa vaan. Käyt laittaa meitä. Ei pääse. Hagelkin on ihan nopea. Meneekö? No niin, tästäkin saatiin peli vielä. Siis Joholla ei oikeastaan yhtään mitään tässä pelissä. Se on kyllä sairasta. Hyvä Weber. Ykkösketju. Weber tulee pikku toutrekille. Älä menetä! Hyvä Sögaardi. Nyt tulee virheitä liiga. Nyt pitää päästä pelin päälle. Hyvä. Noniin. Nyt 3. ketju ja nyt ei mene tästä kiekkoa. Hertel. Nyt ei jotenkin ole syöttösuuntiin. 12 minuuttia. Mä oon ollut aivan helisemässä tämän 3. erän. Ihan yhtäkkiä. Voi. Oot mun lempitubettaja. Iso kiitos Jukka-Pekka. Okei, nyt on kestettävä. Ovelle vaan. Ei vielä. Yes, Taves. Hana. Gordy! Mikä koppi? Nyt oli virhe Vihu. Ei jumalauta. Noniin, maltti nyt tämän kiekon kanssa. Ja Hana. Lacombe, älä viitti! Hyvä Hove. Hyvä tänään 15.
Okei, sori, nyt on vähän hiljasta. Nyt on ihan hullu fokus. Nyt ei toi kiekko olisi tuolla omassa pöntössä. Ei mene siitä, hyvä Sögaard. Miten tää peli? Siis tää on ihan käsittämätöntä. Oli niinku todella hyvä flow tässä pelissä niinku. Eka puolipeliä. Nyt on kääntynyt ote ihan täysin. Ei taida Nikellä olla YouTube-kanavaa. Tai on sillä kanava, mutta ei se ole tehnyt mitään. Paljon se on lupaillut aikoinaan, mutta ei ole mitään näkynyt. Ei voi omasta sidonnasta saada vihukiekkoa. Herran jumala, Sögaard. Loistavia koppeja. Alright. Come on. Hyvä. Saadaan kiekko vaan pois alueelta. Ja Lakombe. Mitä Lakombe tekee tuon hyökkäyksen kärkeen? Ei haittaa. Meneekö? Ei vitsi, siitä olisi saanut rystylle käännettyä. Mä olin just kääntymässä sen toiseen suuntaan. Noniin. Monta häviöä tässä tullut tässä livessä? 1 häviö. Tuossa on rekordi tuossa Facecamin yläpuolella. Mutta tässä livessä 1. Yhteensä 2. Ei tuu mihinkään. Noniin, te tiedätte kelle mä laitasin kiekko. Miten se on siellä? Hyvä Lakombe. Siis ei olisi kukaan muu kuin Lakombe mun jengistä kerännyt tuohon. Ja Neitsos. Hanaa vaan Neitsos. Nyt homma paketti. Hyvä haku. Taas vaan lagitti. No, ei anneta se häiri. Trappi on. Ei vitsi kun toi nyki. No. Kun on kestäis loppuun asti netti. Sataako siellä Petto kaatamalla? En mä tiedä. Ei mun mielestä. Hei, miksi mulla on kakkoskenttä? Ei vitsi. Ihan punainen kenttä nyt tuli. No niin, vaihto, herran jumala. Jes, ja Nasar. Hanava. No. Menettipä helposti. Ei mitään, trappi on. Hienoa. Nyt toimi trappi. Kerrankin. Come on! Siellä on. Siitä yritti Tavesilla kääntää rystylle. Vähän kävi tuuri, että se kimpos kämmeneltä, mutta otetaan vastaan. Come on boys. Tärkeä maali. Erittäin tärkeä maali. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin. Näin. Iso pönttö. Oli kyllä semmosessa paineessa mä oon ollut tän erään, että toi maali tarvittiin. Ehdottomasti. Hieno Weber. Come on. Älä menetä nyt siihen. Nyt kyllä pätkii peli koko aika. Mä en tiedä kuka siinä netissä oikeasti on. Siis ei jumalauta. Joo, se on maalissa. Siis miten toi Sögaard saa näitä kiinni? Siis mulla olisi toi ei pitänyt koko aika tuolla pöntössä. Se on ihan käsittämättömiä seivejä. Ja Matthews. Rystyt vaan Matthews. Nyt mä en tiedä näkyykö teillä, mutta nyt pätkii kyllä peli niinku ihan koko aikaa. Että... Oh. Ja Herttel. Ei mitään hätä. Herttel dominoi. Ja nyt pomppas. Pomppas kyllä aika kivasti. Näkyy. Joo, mä en tiedä. Toimi siis alkulives toimi netti ihan loistavasti. Mä en tiedä nyt kun Oona rupes kattoo jotain. Rupesko sen takia päät. Ei mitään. Mennään näillä mitä on annettu. Loistava peli tääkin. Siis, no ekat puolipeliä oli tosi hyvä. Oli ihan hallussa, mut sitten tää jälkimmäinen osa pelistä niin ei kyllä niinku... Olin kyllä hädässä ja Sögaard pelasti. Täytyy olla rehellinen, mutta tehtiin tarvittava hei. Ja niinku tän tason pelissä niin 2 maalia omiin. Tää on kyllä... Tää on harvinaista herkkuä, että puolustus toimi näinkin hyvin, mutta kyllä Veskariikin on iso kiitos. Annettava. Olohuonetta voi syyttää, jos tulee häviö. Jep. Kuka siinä netissä on? Noniin, 1 peli vielä tänään, boys. 1 peli tänään. 12. Eikö paljon mulla on rekordi? Eikö mulla ole 11 ja 1? Joo. Ottaako Kimi paalun tänään? Joo, ei. No ei, Russell on ollut kyllä mintis.
Kyllä mä Russellille heittäisin. Voitko näyttää kokoonpanoa? Totta kai. Joo, 11 ja 2. Come on. Vielä vältytään Marnerilta. Vielä vältytään. Nyt rupeaa näyttää hyvältä ton benchihypyn suhteen, mutta koputetaan nyt puuta, et ei tässä. Pelejä on vielä voitettavana. Monta peliä vielä voitettavana. Ai, nyt tossa ei näkynyt se jengi. Joo, mä näytän sen jengin nopeasti. Mut joo, tämmönen jengi. Kyllä jengi niinku... En tiedä, voitte kertoa kanssa, että mitä luulette, että jos mä olisin sillä eilisellä jengillä pelannut, että monta häviöä olisi tullut tänään. Siis me oltais varmaan jossain 5 tällä hetkellä. Kyllä se oli iso, siis Lacombe noihin 2 viime peliin, tää Carlisle Weber täksi päiväksi, niin on kyllä pelastanut aika isosti. Ei olla niinku, ollaan hädässä omissa, mutta ei olla niin hädässä. Ja Neitschas, siis Martin Neitschas, siis ei herran jumala. Siis kattokaa nyt, 7 peliin, 7+8. 2 pistettä per peli. Oh my lord, kakkosketjus. Ois loppunut varmaan jo champsit sillä jengillä. Jep. No niin, siis oikeasti varmaan. Come on. Kato, saatko Neitschas 97. Totta, hei, totta. Mitä kun sanoit. Se voi muuten olla, että me saadaan sen. Joo, kyllä. Neitschasille, mitä se tekee, jos se saa vielä 1 overallin lisää? Eihän sitä voi estää mikään. Joo, mulla on XP-tokeneita. Pitää katsoa vielä huomiselle, sit saaks mä mitään upgradea. Nyt mulla ei ole vaan kyllä kolikoita ja ei, mulla ei nyt ole yhtään pelaajikaa. Että... Ainoa periaatteessa mitä mulla on nyt nää kollut. Niinku nää. Niin kun mä saan Neitschasin maksimiin, niin mä periaatteessa voisin vaikka sen kuulin lyödä tohon rosteriin. Jos mä saisin jollain fiksulla kemioilla sen. Ja sais sitäkin vähän ylemmäs. Laita Hill-pönttöön. No ei todellakaan laita. Sörgard pelastanut mulle tuolla häkkiä. Niin. Hilli oli ihan jätettä. Miten sulla on noin korkea palkkakatto, vaikka hirveän monesta ei tullut palkkabonusta? No se on se. Siis se siitä Weberistä sai sen, mikä 100 milliä. Siitä sai ihan käsittämättömän määrä. Tarvitset vielä 1 tokeni. Jep. Joo, kyllä Logan kuuli otetaan jengiä huomenna. Laitetaan se, jos me saatais se siihen Hagelin viereen, tiedätkö, kakkoskenttä. Se Hagel on, top 6 on muuten ihana, mutta se Hagel on vähän. Se menettää kiekkoa ja se ei oikein tee. Ja... Neitschas kantanut. Sä sait just tokeni. Joo, mä avaan vaan kaikki tässä valmiiksi. Melkein jopa toi Neitschas ykkösketju. No mut tarviiko se olla ykkösessä? Mun ykkönen on kuitenkin tehnyt tehoja ja se on mun mielestä hyvä, että mulla on 2 hyvää kenttää. Joo, ehkä ykkönen pelaa vähän enemmän, mutta kyllä Neitschas on niinku, se on niin näkyvä silloin, kun se on kentällä. Sitten se tulee vähän yllättää sieltä kakkoskentästä. Se tekee 2 pistettä per peli, niin en mä niinku liikaa sitä nyt lähtis sekoittaa. Että... Noniin, ja me saadaan Neitschas maksimiin. Herra jestas. Ja kato, siinä on toi iso, että toi ykköskenttä saa +5 tokeneista. Tai tätä kykypistettä. Alright. Sitten mennään. Tuleeko vielä Pohjoismap-videoita? Totta kai, joka keskiviikko. Paitsi jää 1 keskiviikko välistä, kun mä oon Espanjassa, mutta ensi viikon keskiviikko taas. Noniin, hei, viimeinen peli tänään. Let's go. Come on, annetaan kaikkemme vielä tähän lauantaihin. Annetaan kaikkemme, annamme kaikkemme. Meidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Hyökkäyksen kautta. Ei saa liikaakaan keskittyä siihen puolustamiseen, kun sit menee se hyökkäys. 99 nopeus, jep. Siis Neitschas on kyllä siis, se on liitänyt täällä. Liitänyt ja lentänyt ja... Kuka tulee next? Onko taas dominointi? Ei kai se, että... Löytyi muuten heti kyllä peli. En mä pelaa 2 peliä. Tää on viimeinen tänään, mikä nyt tulee. Katsotaan, kuka siellä on vastassa. Siis löytyi peli jo, mut... Mitä tää lagaa? Löytyi peli, mut ei löydy. What? Tosta lähti pois se latausruutu. Mitä tapahtuu? Halo? Toivotaan, että nettiä trollaan nyt. Jep, oikeasti jos äsken olisi ollut joku 0-0 tai joku tasapeli, niin olisi ollut vähän ikävää kyllä, että maalitekopaikassa pätkäsee. Hei, mitä tässä tapahtuu? Pitääkö mun paina ympyrää? En mä pysty tekemään mitään. Taisi jäädä. Vihu jäi tulliin. Mutta jos mä lähden nyt, niin enkä mä saa häviä.
Mä aina pelottaa se. Mä venaan hetken, jos tää lähtis. Mut joo, kun tossa tulee eka se... Joo, tää on jääty. Okei. Okay. Venaa vielä 5 sekuntia. Ehkä venaa. Niin, kun mä en halua nyt ilmasta häviöä antaa. En varmasti laittaa siitä Marnerin profakuva. Muksu vetää johdot. Joo. Tuisi joskus tänne meidän kanssa. Se voi aina vaan siellä pelata. Hei, mitä tänne tapahtuu? Okei, no niin, nyt mä lähden veke. Nyt mä vaan... Vielä pitää käydä katsoa. Nyt mä vaan rukoilen, ettei tuu tappio. Ja Matthew Tkachuk nostaa pokaaliin. Kato, kun tosta tulee L, niin... Ei varmasti lasketa. Sitten mä pelaan extra pelin rankedia vaikka Champsien lopuksi. Pelataan sillä se 20 peliä. Rumpujen pärinä. No joo, pieni jännitys kyllä. Eihän ne nyt voi. Mun mielestä toi on ollut tässä pelissä pari vuotta toi jäätyminen tossa. Ja en mä kyllä muista, että siitä tappia olisi tullut. Viikapula kädessä täällä. Rupesi jännittää niin paljon. Laitaanko dramaattinen musiikki? Ei häviötä! Ei häviötä! Älkää tehkö sitä mulle. Älä EA ees mieti rämmeri kaikki siellä toimistolla, niin älkää ees niinku miettikö. Hyvä flow päällä, hirveä voittopuhki. Tuon tekemisen meininki, ja nyt jos te annatte tälle nipulle, joka taistelee joka voitosta, niin se tappi on sinne ilmaiseksi. Hyvä menee vaan. Jes, hyvä on. 11, 1 ja 1 edelleen. Ei hätä, ei mitään hätä. Ei mitään hätää. Vitsi, on kyllä jotenkin hitaat nämä valikot. Netti niin laginen, että... Harmi, just joo. Noniin, sitten. Next game. Ja tossa on aina toi palaa tossa. Ja sit kun toi palaa lähtee tossa alhaalla, niin sit se niinku löytää peli. Mut nyt ollaan niinku nyt ollaan kohdassa champseissa, missä pelin löytäminen on jo vaikeampaa. Et pitää muistaa se, että varsinkin mun rekordilla nyt, mitä mulla on 11 ja 2, se etsii niinku läheltä mun rekordia. Niitä ei se voi olla, että niitä on nyt paljon vähemmän. MP Kärpät ensi kaudella. Mä en oikein tiedä, mikä Kärpissä on tilanne. Se ruotsalaisveskari sinne on menossa, mutta ketä muuta. Mä annan mun liiga-MPt sit, kun mä näen kaikkien joukkueet. Se on niin vaikea liigassa, kun se vaihtuvuus on usein niin iso. Antaa tässä vaiheessa MPtä. Tähän asti on kyllä löytynyt tosi nopeasti. Mutta joo, ruvetaan nyt tosiaan olemaan rekordeissa, että se voi olla vähän vaikeampaa se pelien löytäminen. Dominointi oli tulossa peliin, niin peli jäätyi sen takia. Jep, ei halunnut antaa dominoinnille enää. Se voi olla, mä laitoin eilen, että live alkaa 1. Mutta itse asiassa nyt kun mä mietin, niin se voisi kyllä alkaa 12. Ihan sen takia, koska jos nämä haut, mulla tulee siinä aika vastaan, niin jos nämä haut kestää vähän pidempään, niin on vähän siihenkin sit varautunut. Mutta ei se kyllä taas 11, no niin nyt löytyy. Ei se tässä vaiheessa pitäisi vielä ihan liikaa. Noniin. Let's go boys! Are we ready? V10 football. Siellä ei ollut yhtään 99 kavereita, oli vain 97. Noniin. Ja live viimeinen matsi, tullaan isolla, me halutaan tää tänään, me otetaan tää tänään. Patrice Berger on kaveri keskusyökkäjä. Aktiivisella pelaamisella. Heti vähän nykäs. Hyvä. Ja kopitan. Anna vaan Ansei, kamo. Ja siinä on meidän ykköskenttä. Oikeet ajat aloittaa tää peli. Just näin. Se oli niin kova veto, ettei mulla riehtinyt reagoida siihen kunnolla. Kaunis maali. Ja näin. Sama. Ja sitten. Sä laitat ekasta hyökkäyksestä 1-0 ja sit sul tulee sun joukkojen paras pelaaja kakkoskentästä. Niin on kyllä niinku vastustajia. Varmaan jännittää. Siis toi Sögaard on aivan uskomaton kaveri. Mitä helvettiä? Mitä se ottaa noit seivejä?
Kukaan veskari ota tommosia ottanut meikälle tänä vuonna. Noniin, ja Neitsäs, kattokaa nyt. Kattokaa 99 nopeus. Tulee sieltä niin. Joo, ite vaan. Mun pitäis kyllä syötellä vähän. Mulla menee vähän yksäämiseksi ton Neitsäsin kanssa. Mut jos se kaveri tekee tälleen, niin en mä tiedä, ei te oikein mieli syöttää. Pikku rysty katto, Patrick Kanein prime rysty. Tänään alkoi live 1. Joo, en mä kyllä. Mun pitää, mä sanoin jo nyt, että mä aloitan kyllä huomenna liven 12, koska... Mitä me ollaan nyt pelattu? 7 peliä. Onks tää 7 vai 8? 7 peliä. Me ollaan menty jo yli 3 tuntia. No niin, lisää ykkösketju. Jano, ja takis vaan. Nyt on hyvä itseluottamus tässä tekemisessä. Nyt on semmonen fiilis, että nyt tehdään joka hyökkäyksessä. Ja meillä on kaikki meidän pelaajat täällä ylhäällä. Silläkin on Neitsäs. Hyvä on. Me otetaan manuaali veskalla. Nyt on taitotasoltaan heikoin vihu, mitä on ollut parin peliin. Ihan niinku selkeästi. Ihan yö ja päivä. Tää pitäis olla meidän game nyt. Ei nyt lähdetä ylimielisesti. Ikinä tiedä, kelle se häviö voi tulla. Ei mun peli kuitenkaan... Oho, hei. Mun peli ei kyllä sillä levelillä, että ketään voi niinku liian takkia auki mennä vasta. Noniin, ja takis. Hyvä hakku, mikä torjuntas Veimanilta, herran jumala. Nyt se yritin Matthewsille. Omiin vaan. Kyllä on iso ero pelaajien nopeudesta mun hyökkäyksessä, kun tulee 3. ja 4. kenttä jäällä. Carbonelt ja Herttelit ja Matthewsit ei ihan. Jääno. Hyvä yri. Ihan hapoltaa 3. Nyt oli huono syöttö. Ja nyt tarvii vaihtoa. Kakkosketju. Oho! Lähtee kärkikarvaa ja haastaa. No sieltä ei kyllä mene. Ei voi mennä. Ja arvatkaa, kun tulee kentälle. No ei itse asiassa tullut Martin Neitsäs. Sitähän mä etin tuolta. Hyvä hove. Se on niitä. Onko siellä? Onhan se. Arvatkaa kuka se on. Mut ei tässä nopeudessa ole mitään järkeä. Siis ei pelaajan pitäisi olla näin nopea tässä pelissä. Voi jopa vähän ärsyttää. Siis tonkaan mulla ollut puolustuksessa ongelmia, kun vihulla on noita. Ei pelaaja sais olla. Ei voi vaan olla noin isoa nopeuseroa pelaajissa. Kaverillakin yli 90 tuolla. Niin ei se nopeusero voi olla noin iso. Tässä on mitään järkeä. Tämä on isät vastaan pojat, kun toi Neitsäs lähtee tosta noin. Ihan käsittämätön. No niin, otan sen malttiin. Tää nyt menee ihan sekoilasta. Hyvä on. Ei mihinkään. Laitetaan 4. kenttä. 4. kenttä jäällä. Tää 4 on kyllä ihan, siis tää on ihan jätettä mulla. Knais on hyvä, mutta ruutu. Kaiken rakkaudella Tuomo Ruudulle ja Niko Hischerille, mutta niillä ei ehkä ihan riitä tää homma. Vai riittääkö? No ei riitä. Hischer, maalille vaan. Ei pääse. Välillä toi kiekko, kun sä ajat tuolta, pyrität ajaa maalia eteen, niin se jotenkin ihmeellisesti karkaa tossa noin. Back nice. Ja Ruutu. Tuomo. Onko sittenkin 4. kertaa kaikista hullua? Ja sinne viiva. Hyvä on. Jo alas. Ja kun tääkin ei tontteja on saanut. En mä voi päästää sitä tohon. Tuomo Ruutu mies paikalla. Ykkösketju. Weberi. Mitä Weberi lähtee nostaa? Oho! Terveemmillä muuvilla Shea Weber tulee viiva yli. Uskotteko kotona? Okei. Hei, loistava. No aika sekoiluerä, mutta 2-0. Eikä sun pitäisi testata peliä, mikä nimi on Puck. Se on laittu striimistä. Puck? Okei, tota en oo kuullutkaan. Siis tää netti pitää saada kondikseen huomenna. Mä en tiedä, siis mitä helvettiä tää niinku on. Futis on muutenkin toi pikkuviive, niin lyö tää tähän päälle vielä. Noniin. Neitsäsen Lakonbe on kyllä päivän suorittajat. Niin jo. Ihan käsittämättömiä kavereita. Neitsäs nyt on ihan ykkönen, mutta kyllä Lakonbe on nostanut mun pakiston tekemistä niinku uudelle levelille. Se on ihan totta. Oho, etuilässä. Vitsi. Ja Bergeron.
Hienoa. Ja Huangistakin saanut paljon enemmän piirretty tossa ykkösparissa Lakompen kanssa. Maltilava. Hienoa. Itsissä. Siis Nazar on nopea. Mä oon tykännyt Nazarista, se on ton avojäällä. Niinku vastahyökkäyksessä ihan super. Mut sitä ei saa kyllä päästää kenenkään luo. Se on niinku vaahtosammuttimen kokoneen ja se menettää kyllä kiekon joka kerta. Jos se saa tolleen tilaa, sen kaa voi olla kyllä aika vikkelä. Ja Neitses. Vedetäänkö jalkojen välistä? Jos se olisi ton maalin tehnyt. Siitä kun etuyläse olisi painanut, niin terve. Ei nyt se Weberi haltuun. Oho! Kaveri veti rystyltä. Oottiko tuli veskari? Aika hyvä. Liian tuttu Matthewsille noin Bostonin veskat. No niin. Just joo. Häkis? Joo. Muistan silloin Matthewsilla 2-3-2-4 kaudella. Oliko vikapeli Bostonia vastaan? Mutta vikoin pelejä oli Bostonia vastaan. Niin oli chanssi tehdä se 70 maalia silloin. 69 maalia oli. Paino tolppaan tolle Swaymanille. Jahana. Näytän nyt Matthews, että Swayman on aivan. Ei oo takataskussa. No niin, tää nyt menee. No vähän fokustanut tähän peliin. Tähän on ollut jotenkin vaikeampi asennoitu tähän viimeiseen. Ehkä just sen takia, että Vihu ei ole niinku ihan samalla levelillä. Ei vaadi ihan samaa fokusta kuin nuo edelliset. Kyllä tääkin kuitenkin osaa silleen pelaa, et ei niinku... Täällä hereillä. Kyllä tääkin ei maaleitäkään, josta nyt päästään, että tulee... Neitses. Syötetään välillä Neitsesille. Yritin Neitsesille, niin sit menee vaan ohi. Ei mihinkään. Ja mennään. Come on, Gordy. Gordy keskellä ja Neitses mukaan tosta. Noin, ja Neitses. Miten mä en tehnyt? Tässä on vähän vaikeaa tää toinen erä joten. Ei voi tulla. Hyvä puolustus. Toi on tossa maalin takaa kiepautuksessa. Totta kai toi menee sisään, jos sä saat sen tehty, mutta tohon vaatii kyllä tosi paljon tilaa jotenkin. Joo, kyllä nyt pitää herää tähän peliin oikeesti. Siis en mä edes puolustanut paremmin näistä peleistä, vaan viime pelissä tässä, missä mä päästin vähemmän maaleja. Tyyli se toi vaan parempi toi mun kassariin. Takis, mikä koppi, herran jumala. No niin, nyt YV, nyt peli haltuun. Mulla on vähän huonoa peliä. Olisiko lisää Weberillä? Kun mä yritän siihen Roman Josille väliin. Oi. Joo, moni kun ei voi lopettaa spämmiä, se on ihan totta, joo. Missä mode? Mennä, Lakombe. Oisko Hovelle vaan? Aika auki pelaa. Oho, okei, no nyt oli Väkinäinen haki. Ei ollut hyvä. Vitsi toi Haageli. Mitä sä teet tällä ilman jalkaa tää kentällä? Ei voi mennä. Noniin, kato, mulla on kaikki mun kentät ihan hapoilla YV. Mulla on kyllä sekoituskentät YV:llä 1 ja 2, niin varmaan johtuu siitä. Guard, pidä olla. Tulisi melkein mieli ottaa... Mä otan kylmän vielä. Mulla ei oo mitään jalkaa, kato. Kummallakaan mun hyökkäyskin. Mä otan nyt aika lisän. Mä saan YV:lle jalkaa mun pelaajille. Ja sit mulla otan se kiekko häkki. Tää YV menee ihan hukkaan, jos mä saan äijille energiaa. Noniin. Moni kun menee 10 minuutiksi. Vähän rauhoittuma. Olisiko alas? Pihu kyllä varmaan siitä on. Mä sidon itse asiassa takas. Just näin. 20 sekkaa YV. Mistä mulla muuten Haagel 1 YV? Tässä ei ole muuten mitään järkeä. Hienoa. Ja Taves. Ei mitään, nyt mulla on ainakin freesit nää ykköskentää ja Lakombe. Aika huono syöttö. Sögaard, legenda.
sinne. Haageli. Toinen aalto. Olisiko takas Haagelille? Miksi ei leikkaa? Vitsi sä oot Haagelin bottiin. No sä oot kyllä kirjaimellisesti bottia. Okei, nyt menee taas. Nyt menee ihan sekoiluksi tää mun peli. Ei oo liikettä, ei oo mitään. Maalin takaa. Miksi et Hove mene sinne? Liikettä. 4 sekuntia. Ei nyt päästetä enää tähän erään. Ei kerkiä. Noniin, tää oli... Siis mä melkein pahoittelen tosta erästä. Toi oli ihan karsea erä. Mut pääsee ainakin johos toiseen erään. Nyt tää on vähän rauhoittunut tää. Vai 3. ja 4. kenttä. Joo, no pitäis vaihtaa. Ei oo vaan, nyt ei oo kolikoit vaan. Mut joo, pitäis ehdottomaan. 4. kenttä varsinkin. Mä siis sitä ei viitti tyyliin laittais kentälle. No niin, nyt fokuksella tää. Viholla on enemmän vetoa kuin meillä. Just joo. Okei. Mitäs siinä tapa? Mä vaihan nyt suoraan 2. Musta tuntuu, että mä tarvin neitsi siitä tänne kentälle. Hyvä. Oplot. Ja neitsis. Anaa vaan. Ja Nice jättää neitsis. Noniin, sit me mennään vaan. Toinen aalto. Noniin, mylly pyöri. Laitetaan sille ainoalle äijälle, jolla se kiekko pitää olla. Just näin. Nyt pitää muistaa, että se kiekko pitää liikkua. No tarvii... Vitsi se on siellä. Hyvä. Onko neitsisi one timer? Mihin toi syöttö menee? No. Tultu. Toiseen suuntaan. Ei mitään jalkaa neitsisi. Lagombe. Anna mennä vaan. Tää on neitsisi kiekko. Just näin. Riivis. Noniin Lagombe. 1v1 Servenkkaa vastaan. Älä päästä sitä. Hyvä puolustus. Lagombe. Ihanaa. Ja Hove. Gordi menee toiseen suuntaan. Ai ikävästi. Noniin ykköskettu. Tarvitaan 3. Mä olun 3 maalin johtaa tässä näin. Olisi vaan parempi fiilis. Hienot heipsiä. Ja noi pikkusyötöt. Kato siitä Kopitarille. Se on ihan käsittämätöntä, mikä määrä noita menee ohi. Eikä siihen voi oikein niinku vaikuttaa. Noniin, Hana. Nyt on maalissa. Joo, maltilla vaan. Oi. Meneekö maalikoosteeseen toi maali? Se oli niin kova veto, että Lusikka polkapuolen veto on todella petollinen torjua. Maalivahdin on lähes mahdotonta päätellä, minne kiekko menee, ennen kuin on liian myöhäistä. On se lusikka puoleen. Just näin. Lusikka puolen kuuteen. On paha. Mikä maa? Noniin, 3 maalin johto. Tää oli hyvä. Tää on ollut vähän... Kyllä tää on ollut niinku viihdyttävyydeltä ja pelin tasoltaan niinku päivän huonoimpia kyllä. Mut huomaa, päivän viimeinen peli ja ehkä nyt ei ihan samalla taas tullut tähän vastustajaan mitä edellisiin. Näkyy kyllä kentälläkin sitten. Ei mitään. Liinisti loppuu vaan. Edelleen 3 maalin johot voi kyllä sulaa, se on näin. Jos liikaa niinku neppailee ja sinne Herttelille. Rystyt sisään. Mihin sä Herttel laitaat? Ei noilla näytöillä. Olisiko ilmaveivi? Pystyisikö tekemään? Ilmaveivi feikki. Kato kun tulee. Vedetään yksi. Noniin, lähtee ihan neppailuksi taas. 6 minuuttia kellossa. Ei päästetä sitä Matthewsta. Miten se on noin nopea? Hyvä blokki. En saa siihen Matthewsille vittu kiva. Laitetaan Josille. Ja meillä on miehet paitsiassa. Voitko käydä katsomassa tiimissä sen pakpeliä niin kun lopetat liivan? En mä nyt tässä liivassa. Mut mulla on tosiaan kun NR-sarjat loppuu, niin mulla on just visiona, että vähän keksittäis jotain muuta niinku loppukesällä. Tai ei mitään. Tai sillä totta kai vielä NR ja lätkää ja näin, mutta just jotain muita pelejä tai mitä ikinä haasteita keksiikin. Saa sinne ihan pikku breiki ennen seuraavaa NRiä noista sarjoistakin. Viaprosta ja franchisesta ja kuteesta. Ei päästetä. Hienoa, hyvä huongi. Ihana huongi. 3 minuuttia. Tiivis paketti vaan. Kyllä me ollaan edessä. Hyvä on. Loistava.
Itse asiassa ihan samat rekordit näiltä molemmilta päiviltä, mitä taas nyt vedetty. Eilen 5 voittoa, 1 häviö, ja oliks nyt sit 6 voittoa ja 1 häviö? No monta me pelattiin? 7 voittoa ja 1 häviö. Eihän me pysyis laskuissa mitään. Nyt taisi olla 7 voittoa ja 1 häviö. Oli kyllä hyvä live. Ja silleen, että meillä ei ollut yhtään peliä, missä me ei olla oltu mukana. Siitä mä oon tosi tyytyväinen. Että silleen molemmat pelit, mitä on hävinnyt, ne on ollut kyllä voitettavissa. Ja ne itse asiassa hanaa vaan. Käy sitä käy yksi. Siitä kun ois päässyt pyörähtää, älä viitti. No niin, heitetään. Ne itse asiassa laittaa Sean pystyyn vikalle minuutilla. Hyvä Weberi. Kyllä se maila osuu. No niin, Weber. Nyt tulee... Chara tuli pikkasen päälle, oli pakko laittaa. Hagel, laitas tohon etu yleensä. Gordy. Sinne syvä. Oho, yritin takas. 12-2 Dream. Jep. Ois kyllä. Eikö se olisi mun vuoden paras champsi? Mitä mä pelasin alkuvuodesta niitä, niin... Mikä on tänä vuonna mun paras? Onko se joku 16-17 tyyli? En mä edes muista. Niissä ekoissa. Silloin oli hyvä jengikin. Silloin olisi pitänyt pystyä kyllä parempaa. Hei, tässä on 25 sekkaa, fokus vaan loppuun. Pelejä on jäljellä. Tosiaan vastustajat kovenee. Tässä oli jo suht kova settiä. No niin, ne itse asiassa ei päästetä. Nice, hyvä on. Kertokaa kans, jos teillä on jotain mietittävää jengistä, että ketä pitäisi vaihtaa, ketkä suorittaa, ketkä ei. Tää neloskenttä on vähän turha. Tietenkin nyt voi tässä vaiheessa peliä niin käydä laittaa tommosia hienoja häkkejä. Pakit rupes olemaan aika hyviä tässä näin. Vähän ehkä nopeutta vielä kolmospariin. Mut jos ja Clark kolmosessa, niin ihan jees. Kolmos ja neloskenttä, ne on ihan turhia. Mä oon liikaa varsinkin noissa kovissa peleissä mun 1 ja 2 varassa. Ei voi niinku yhtään luottaa 3 ja 4. Mulla on 4 tonnia rahaa. Mä katon, jos mä voisin niillä XP-kolluilla tehtyä sen kuulin sinne. Se vois auttaa. Mulla on Weberi joo. Hagelin tilalle joku. Joo, se on kyllä totta. Hageli. Katsotaan, verrataan ihan läpällä noita mun muuten joukkojen tilastoja. Mennään kattoo Hagelin tehot tänään tossa 2. Verrattuna muihin 2 äijiin. Eli totta kai nyt on Hertteli ja Matthews siitä, kun ne on ollut jengissä pidempään, mutta... Siis Natchez 8 peliin 16 pistettä, ihan uskomaton. Nasari 1. Pelaskas ihan hyvin 12 pistettä, ei tietenkään Natchezin levelillä. No Hagel teki piste per peli, mutta miettikää, että se pelaa Natchezin kanssa samassa. Että se vaan laittaa sille lapaa ja 2 maalia. Joo, ei riitä toi. Toi ei kyllä riitä. HV Kopitar painanut jengissä 2 pistettä per peli. Anse ei ollut kyllä isäntä. Paljon parempi kuin HVkin vielä. Eki on sun OG-tila ja on tilannut sut heti, kun tuli tää Suomi-kanava. Loistavaa. Iso unelma kuulla. Käyt tekee 97 kapteeni. Mulla on siis 97 kapteeni. Ei oo vihuilla enää. Siis vihuilla ei oo. Siis palkkakatosta ei oo ongelmaa. Pitää vaan saada pelaajia. En enää pärjää, kun vihuilla joukkueet täynnä 92-97 rating pelaajia. Niin, no se on siis tässä vaiheessa vuotta, niin kyllä se vaan näkyy ne, jotka on pelannut tai käyttänyt vähänkään rahaa, niin ne erot rupeaa olemaan paljon isommat. Sillä peli alussa huonommalla joukkueella ne erot niinku parhaista huonompiin pelaajan pienemmät, mutta se on vaikea tässä vaiheessa. Alright, hei, ei mitään. Kiitos chatti paljon. Iso supportti tänään. Chatti oli erittäin aktiivinen. Tykkäsin ja katsotaan, miten päättyy. Meillä on tosiaan huomiselle, onko meillä nyt 6 peliä? Ja vielä 2 häviöllä mennään. 12-2 rekordi. Mihin asti riittää? Onko 18-2? Onko Dream? 6 voittoa tarvis. Mihin asti joudutaan rangaistuksissa? Ja tulee jännittävä huominen. Mä aloitan huomisen liven kello 12. Eli silloin nähdään. Alright, ei mitään. Kiitos kaikille. Hyvää viikonloppua kaikille. Hyvää lauantaita ja moro.